Hyvää huomenta kaikille. Avataan perustuslakivaliokunnan kokous. Suoritetaan nimenhuuto. Asiakohta 2. Päätösvaltaisuus. Päätösvaltaa ei vielä ole. Asiakohta 3. Eläinten oikeudet perustuslakiin. No niin, tervetuloa tosiaan tähän perustuslakivaliokunnan julkiseen kuulemiseen, jonka aiheena on perustuslain muuttamista koskeva kansalaisaloite. Aloitteessa ehdotetaan, että perustuslakiin lisätään luku eläinten perusoikeuksista. Heti alkuun on korostettava, että perustuslakivaliokunta on tätä kansalaisaloitetta arvioidessaan erilaisessa asemassa kuin tehdessään arviota ja lausuntoa tavallisen lain perustuslainmukaisuudesta ja suhteesta kansainvälisiin ihmisoikeussopimuksiin. Käsillä nimittäin on aloite perustuslain muuttamisesta. Suomen perustuslakihan ei sisällä sen muuttamiselle muuta nimenomaista rajoitusta kuin vaatimus perustuslain 73 pykälän mukaisen perustuslain säätämisjärjestyksen noudattamisesta. Perustuslain sisällön muuttaminen on viime kädessä poliittinen kysymys. Perustuslakivaliokunta on kuitenkin lausunut aiemmin joistakin yleisemmistä perustuslain muuttamiseen liittyvistä periaatteista. Ensinnäkin perustuslain suhteellinen pysyvyys. Perustuslain asemaan valtio- ja oikeusjärjestyksen perustana ei sovi, että siihen kohdistuu jatkuvia muutoksia. Muuttamiseen tulee suhtautua pidättyvästi. Valiokunta on myös todennut, että perustuslain muutoshankkeisiin ei pidä ryhtyä päivänpoliittisten tilannenäkymien perusteella eikä muutenkaan niin, että hankkeet olisivat omiaan heikentämään valtiosäännön perusratkaisujen vakautta. Toisaalta valiokunnan mukaan on pidettävä huolta siitä, että perustuslaki antaa oikean kuvan valtiollisen vallankäytön järjestelmästä ja yksilön oikeusaseman perusteesta. Lisäksi valiokunta on sanonut, että perustuslain mahdollisia muutostarpeita tulee arvioida huolellisesti ja muutokset tehdä perusteellisen valmistelun sekä siihen liittyvän laajapohjaisen keskustelun ja yhteisymmärryksen pohjalta. Tänään kuulemme johtavien valtiosääntöoppineiden sekä ylimpien laillisuusvalvojien näkemyksiä muun muassa siitä, miten tämä kansalaisaloite suhtautuu näihin periaatteisiin. Sanomattakin on selvää, että kansalaisaloitteeseen liittyy erittäin merkittäviä arvokysymyksiä sekä valtiosääntöpoliittisia kysymyksiä. Koska tämä aloite on perustuslakivaliokunnassa käsiteltävänä mietintöasiana ja siten myös poliittisen harkinnan piirissä, teen näistä tähän alkuun muutaman huomion. Ensinnäkin kansalaisaloite eläinten perusoikeuksista koskettaa perustuslain perusperiaatteita. Perustuslain 1 pykälän mukaan valtiosääntö turvaa ihmisarvon, loukkaamattomuuden ja yksilön vapaudet ja oikeudet sekä edistää oikeudenmukaisuutta yhteiskunnassa. Perustuslain esitöiden mukaan tämä vaatimus ihmisarvon loukkaamattomuudesta ilmaisee perustavanlaatuisten oikeuksien yleisinhimillisen perustan, siis inhimillisen perustan. On ilmeistä, että kansalaisaloitteen hyväksyminen tarkoittaisi muutosta Suomen valtiosääntöön, oikeusjärjestyksen perusteisiin ja valtiosääntöperinteeseen. Toiseksi, perustuslain muuttaminen tavalla, joka ottaisi uusia asioita pois kansaa edustavan eduskunnan enemmistön ja lainsäätäjän harkintavallan eli demokraattisen valinnan piiristä, herättää luonnollisesti kysymyksiä tällaisen muutoksen suhteesta demokratiaperiaatteeseen. On kysyttävä, miten eläinten perusoikeudet olisivat valtiosääntöpoliittisesti oikeutettavissa demokratian ja siihen kuuluvan enemmistöperiaatteen kannalta. On keskeistä huomata, että Suomessa on säädetty eläinten hyvinvointia edistävää lainsäädäntöä, kuten monia muitakin yhteiskunnallisia muutoksia edistäviä tavallisia lakeja, yhtäältä perustuslain estämättä ja toisaalta ilman perustuslain velvoitetta. Osoituksena tästä on vuoden 2022 valtiopäivillä säädetty laki eläinten hyvinvoinnista. Suomalaisessa demokratiassa yhteiskunnallisen muutoksen väline ovat demokraattinen keskustelu ja enemmistöpäätöksin säädetyt lait. Kolmanneksi paikkansa olisi myös aloitteeseen kytkeytyvälle eettiselle keskustelulle. Kysymystä eläinten arvosta ja oikeuksista ja niiden suhteesta ihmisarvoon ja ihmisten oikeuksiin voi lähestyä oikeustieteilijä Richard Posnerin esimerkin ja argumentin kautta. Sitaatti auki. Oletetaan, että koira
uhkaisi ihmisvauvaa, ja ainoa tapa estää koiraa puremasta vauvaa olisi aiheuttaa koiralle kovaa kipua, jopa enemmän kipua kuin koiran purema aiheuttaisi vauvalle. Kuka tahansa normaali ihminen, eikä vain vauvan vanhemmat, myös filosofi, silloin kun hän ei tietoisesti filosofoi, sanoisi, että olisi hirviömäistä säästää koiraa kivulta, vaikka se vähentäisi maailman kokonaiskipua. En tunne velvollisuutta puolustaa tätä reaktiota. Se on moraalinen intuitio, joka on syvempi kuin mikään sen puolesta esitetty järkiperuste. Sitaatti kiinni. Todettakoon lopuksi, että tästä kuulemisesta tehdään myös videotallenne. Valiokunnan julkiseen kuulemiseen saamat asiantuntijalausunnot ovat julkisia ja ne ovat saatavilla kuulemisen jälkeen eduskunnan verkkosivuilta. Ja tämän kuulemisen aloittavat kansalaisaloitteen tekijät. Olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valiokunnan jäsenet, hyvät asiantuntijat ja kuulijat. Kiitos tämän kuulemistilaisuuden järjestämisestä. Minun nimeni on Birgitta Wahlberg, julkisoikeuden yliopiston lehtori Åbo Akademiista. Johdatan teidät ensin aiheeseen ja eläinten suojelun nykytilaan, jonka jälkeen Visa Kurki jatkaa aloituksen sisällöstä ja Venla Matlein perustuslain muuttamisen edellytyksistä. Nykymuotoinen eläinsuojelu on Suomessa monen muun Euroopan tavoin edennyt kohti yksityiskohtaisempaa eläinsuojelulainsäädäntöä. Silti eläinten heikko valtiosääntöinen asema näyttää tarkoittavan, että lainsäädännön sanojen ja oikeustodellisuuden välillä on suuri kuilu. Lisäksi eläinten oikeudellisten etujen ajaminen on rajattua. Nykyinen eläinsuojelulainsäädäntö ei näytä johtavan siihen, mitä sen tarkoitukseksi on kirjattu. Seurauksena on käytännössä paikoin hyvin matala tai jopa olematon suojelun taso, johon ei näyttäisi löytyvän ratkaisua tavallisen lain tasoisesta sääntelystä tai lain tulkinnasta tai soveltamisen kautta. Ihmisoikeuksien historia osoittaa, että oikeuksien piiri on laajentunut asteittain kohti yhä yhdenvertaisempaa ja johdonmukaisempaa järjestelmää. Samaa ilmiötä on nähtävissä eläinten suojelun kohdalla. Perustuslaillinen suoja ei kuitenkaan tarkoittaisi eläimille samoja oikeuksia kuin ihmiselle, vaan sitä, että eläinten olennaisia intressejä ei voisi sivuuttaa perusteettomasti taloudellisten tai muiden intressien vuoksi. Nykyinen perustuslaki ei suoraan turvaa eläinten oikeuksia tai hyvinvointia. Tämän seurauksena eläinten intressit eivät tule perusoikeuspunninnassa huomioiduksi riittävällä tavalla. Aloite on tarkoitettu lainsäätäjän työvälineeksi ja lähtökohdaksi eläinten perusoikeuksien tunnustamiseksi ihmisoikeuksien rinnalle. Ja siksi siinä on pyritty määrittelemään eläinten intressejä suojaavat aineelliset ja menettelylliset oikeudet sekä lainsäädännön reunaehdot. Siirrän nyt puheenvuoron Visa Kurjelle, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valiokunnan jäsenet. Olen Visa Kurki, Helsingin yliopiston yleisoikeustieteen apulaisprofessori, ensi vuoden alusta professori. Käyn seuraavaksi läpi ehdotuksen sisältöä sekä sen EU-oikeudellista ulottuvuutta. Perustuslakiehdotuksemme sisältää 5 pykälää, ne ovat tuolla kalvolla, ja se tulee nähdä kokonaisuutena. 2 ensimmäistä pykälää luovat eläinsuojelulle valtiosääntöiset puitteet, jotka turvaa pykälissä 3-5 esitettyjä aineellisia oikeuksia sekä jalostuskieltoa. Ensimmäisessä pykälässä keskeistä on, että eläimen etu ja yksilölliset tarpeet tulisi ottaa huomioon kaikessa toiminnassa, joka olennaisesti vaikuttaa eläimen elämään. Merkittävä juridinen muutos nykytilaan on eläinten oikeusturvan parantaminen. Tällä hetkellä Suomen oikeusjärjestyksessä eläin ei voi olla asianosainen esimerkiksi viranomaispäätöksissä. Kun eläimellä ei ole edustajaa, syntyy epäsymmetrinen asetelma. Esimerkiksi eläinsuojeluviranomaisen päätöksestä voi valittaa vain eläimen omistaja.
Jos omistajalla ei ole intressiä valittaa eläimelle haitallisesta päätöksestä, oikeussuojakeinot jäävät käyttämättä. Ehdotammekin, että eläimille myönnetään asianosaiskelpoisuus. Tämä tarkoittaa, että eläimillä on oikeus tulla edustetuksi oikeudellisissa prosesseissa laillisen edustajan välityksellä. Asianosaiskelpoisuus antaa eläimelle tosiasiallisen äänen. Eläintä voisi edustaa omistaja, mikäli eturistiriitaa ei ole, tai esimerkiksi viranomainen tai eläinsuojelujärjestö. Eläimistä tulisi myös perusoikeussubjekteja. Aineelliset perusoikeudet eriytyvät 2 ryhmään. 3. pykälän mukaan luonnonvaraisilla eläimillä on oikeus elämään ja oikeus elää vapaana luonnollisessa elinympäristössä. 4. pykälän mukaan taas ihmisen hoidosta riippuvaisilla eläimillä on oikeus elämään, lajityypilliseen käyttäytymiseen sekä perustarpeiden tyydyttämiseen. Aineelliset oikeudet vastaavatkin itse asiassa sisällöltään pitkälti nykyisen eläinten hyvinvointilainsäädännön tavoitetilaa. Tärkein ero nykyiseen lainsäädäntöön on eläimelle säädetty oikeus elämään. Eläimen elämän saisi riistää vain, jos se on välttämätöntä. Kyseessä ei siis ole absoluuttinen oikeus. Tämä koskisi sekä luonnonvaraisia että ihmisen hoidosta riippuvaisia eläimiä. Lisäksi ehdotuksen 5. pykälä sisältää jalostuskiellon, jonka tarkoitus on estää haitallinen jalostus. Tämähän on sinänsä ollut kiellettyä vuodesta 1996, mutta kyseessä on ollut kuollut kirjain. Perustuslain tasoisella kiellolla saataisiin se todellinen painoarvo, joka on puuttunut nykylainsäädännöstä. Näitä äsken mainittuja oikeuksia voidaan rajoittaa vain, jos se on välttämätöntä muiden perusoikeuksien turvaamiseksi ja jos rajoitukset ovat mahdollisimman vähäisiä. Tämä velvoite tasapainottaa punnintaa, jossa eläinten hyvinvointi on tällä hetkellä lähtökohtaisesti alisteinen taloudellisille ja muille ihmisten intresseille. Tarkastelen nyt vielä lyhyesti ehdotuksen EU-oikeudellisia kytköksiä. Ensinnäkin tämä ehdotus on linjassa yleiseurooppalaisen suuntauksen kanssa, jonka mukaan tuntevia eläimiä suojataan niiden itsensä takia myös perustuslain tasolla. Myös sopimus Euroopan unionin toiminnasta tunnustaa eläimet tunteviksi olennoiksi. Lisäksi EU-tuomioistuin on katsonut eläinten hyvinvoinnin unionin tunnustamaksi yleisen edun mukaiseksi tavoitteeksi. Tämän vuoksi eläinten hyvinvointi voi olla hyväksyttävä peruste perus- ja ihmisoikeuksien sekä tavaroiden vapaan liikkuvuuden rajoittamiselle. Ehdotamme, että Suomeen saisi tuoda vain sellaisia eläinperäisiä tuotteita, joiden valmistuksessa on kunnioitettu eläinten perusoikeuksia. Koska kyseessä on perustuslaillisesti suojeltu yleinen etu, sen voidaan arvioida oikeuttavan tuonnin rajoituksen SEUT 36 artiklan nojalla. Rajoituksen on toki oltava suhteellisuusperiaatteen mukainen. Koska eläinten pito-olosuhteita ei ole täysin harmonisoitu, on perusteltua katsoa, ettei perusoikeuksien toteutumista voida varmistaa ilman nimenomaista tuontirajoitusta. Tämän perusteella tuontirajoituksen voidaan alustavasti arvioida olevan yhteensopiva EU-oikeuden kanssa, kunhan se kohdistuu yhdenvertaisesti sekä kotimaisiin että tuontituotteisiin. Siirrän nyt puheenvuoron Venla Mathleinille. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valiokunnan jäsenet. Olen Venla Mathlein, oikeustieteen väitöskirjatutkija. Keskityn seuraavaksi lyhyesti siihen, miten eläinten perusoikeuksia koskeva ehdotus täyttää ne edellytykset, joita valiokunta on perustuslain muuttamiselle asettanut. Lisäksi huomioin kansainvälisen valtiosääntökehityksen. Ensinnäkin valiokunta on korostanut, että perustuslain muutoksiin ei tule ryhtyä päivänpoliittisten tilannenäkymien perusteella. Tästä ei ehdotuksessa ole kyse. Eläimet ovat pysyvä osa yhteiskuntaamme. Eläinten tuntevuutta koskeva luonnontieteellinen tutkimus on lisääntynyt merkittävästi perustuslain säätämisen jälkeen, samoin kuin oikeustieteellinen tutkimus, jossa korostuu vaatimus lainsäädännöllisille muutostarpeille. Myös valiokunta on itse aikaisemmin esittänyt, että eläinten tuntevuutta ja hyvinvointia koskeva EU:n perussopimuksen kirjaus tulisi huomioida perustuslain muutostarpeita arvioitaessa. Toiseksi valiokunta on edellyttänyt, ettei muutos saa horjuttaa valtiosäännön perusratkaisuja. Ehdotettu sääntely ei näitä horjuta. Ihmisille turvatut oikeudet eivät laajenisi eläimiin, vaan eläimille luotaisiin omat erilliset perusoikeudet. Perusoikeusjärjestelmän rakenne säilyisi, mutta eläimiä koskevat punnintatilanteet muuttuisivat selkeämmiksi ja johdonmukaisemmiksi. Kolmanneksi valiokunta on edellyttänyt, että muutokset perustuvat huolelliseen valmisteluun ja laajaan yhteiskunnalliseen tukeen. Tämä ehdotus perustuu jo tässä vaiheessa valmistelua
usean vuoden asiantuntijatyöhön, jossa on hyödynnetty valtiosääntöoikeuden, laajemmin oikeustieteen sekä luonnontieteen asiantuntemusta. Eläinsuojelulle on yhteiskunnassamme myös laaja tuki. Neljänneksi nykyinen oikeustila muodostaa aidon normatiivisen aukon. Perustuslain asemaa oikeusjärjestyksen perustana vahvistaisi se, jos eläimiä koskevaa lainsäädäntöä ei jätettäisi perusperiaatteitaan myöten alemmantasoisen lainsäädännön varaan. Eläimiin kohdistuu tällä hetkellä merkittävää valtiollista vallankäyttöä sekä sääntelyä, mutta perustuslaki ei eksplisiittisesti tunnista eläinten asemaa lainkaan. Lisäksi perusoikeusuudistuksen esitöiden mukaan perusoikeusjärjestelmää kehitettäessä on syytä ottaa huomioon muiden Euroopan valtioiden valtiosääntökehitys. Tällä hetkellä useat Euroopan maat ovatkin jo sisällyttäneet eläinsuojelun perustuslakeihinsa, näin esimerkiksi Saksa, Itävalta, Sveitsi, Belgia ja Luxemburg. Käytännössä nämä kirjaukset eivät kuitenkaan ole yleisluonteisuutensa takia johtaneet merkittävän oikeuspunnintaan. Tästä syystä ehdotamme eläimille selkeitä aineellisia ja menettelyllisiä oikeuksia, jotta eläinten etu tulee tosiasiallisesti arvioiduksi samalla vakavuudella kuin muut oikeudellisesti suojatut intressit. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valiokunnan jäsenet, ehdotus täyttää näin ollen perustuslain muuttamiselle asetetut edellytykset ja täydentää perustuslain järjestelmää tavalla, joka on valtiosääntöisesti johdonmukainen sekä selvästi tarpeellinen. Yhteenvetona toteamme siis, eläinten perusoikeuksien kirjaaminen perustuslakiin olisi askel johdonmukaiseen oikeuksien laajentumiseen traditioon perustuvaan suuntaan. Se antaisi lainsäätäjälle selkeät reunaehdot, loisi vahvemman oikeudellisen perustan eläinten hyvinvoinnille ja mahdollistaisi yhteiskunnan kehittämisen kohti kunnioittavampaa yhteiseloa. Koska eläinten käyttö ihmisen intressien kohteena kytkeytyy tiiviisti ilmastonmuutokseen, luonnon monimuotoisuuden köyhtymiseen, kansanterveyteen ja siihen, millaisiksi arvot ja asenteet sukupolvien välillä muotoutuvat. Teillä, arvoisat perustuslakivaliokunnan jäsenet, on nyt mahdollisuus ja valta omalta osaltanne varmistaa, että yhteiskuntamme rakentuu pohjalle, jossa myös muut tuntevat olennot kuin ihminen tulevat aidosti nähdyiksi ja huomioiduksi. Ei pelkästään meille, vaan myös tuleville sukupolville. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten apulaisoikeusasiamies Sakslin, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valiokunnan jäsenet ja muut kuulijat. Perustuslakivaliokunta on pyytänyt lausuntoa erityisesti siltä kannalta, että tässä kansalaisaloitteessa ehdotetaan eläinten perusoikeuksista säädettäväksi perustuslain tasolla, ei tavallisen lain tasolla. Ja olen tässä lausunnossani keskittynyt tähän kysymykseen vastaamiseen. Puheenjohtaja jo viittasi näihin perustuslain taustalla oleviin periaatteisiin ja ajatuksiin siitä, että mitä perustuslain valmistelu ylipäätään edellyttää ja mitä perustuslain luonne edellyttää. Olen lausunnossani näitä asioita tarkastellut ja en tässä nyt käytä tähän enempää aikaa. Totean kuitenkin, että perustuslaissahan vahvistetaan ne arvot, oikeudelliset arvot, joille yhteiskunnan ja oikeusjärjestyksen kehitys rakentuu. Totean nyt tässä kuitenkin, että perustuslakivaliokunta on yleensä katsonut, että tämä perustuslain suhteellinen pysyvyys edellyttää myös, että muuttamiseen suhtaudutaan pidättyvästi ja että mahdollisia perustuslain muutostarpeita tulee arvioida huolellisesti ja välttämättömiksi arvioidut muutokset tehdään
perusteellisen valmistelun sekä siihen liittyvän laajapohjaisen keskustelun ja yhteisymmärryksen pohjalta. Perustuslain kirjoittamistapaan liittyy myös tämmöinen ajatus siitä, että kirjoitustapa ei ole hyvin yksityiskohtainen, vaan on pikemminkin tällainen yleisempi ilmaisultaan. Kansalaisaloite sinänsä voi esittää myös perustuslain muuttamista. Eli ihan selkeästi kuuluu aloitteen alaan myös ehdotus perustuslain muuttamiseksi. Perustuslakia on muutettu sen voimaantulon jälkeen vain 4 kertaa, joka osittain osoittaa myös sitä suhteellista pysyvyyttä. Olen lausunnossani tarkastellut sitä, että mikä meidän voimassa oleva lainsäädäntö, eli perustuslain 20 pykälän suoja eläimille tällä hetkellä on. Ja perustuslain tähän perusoikeudet-lukuun sisältyy säännös, jossa säädetään vastuusta luonnosta ja sen monimuotoisuudesta, ympäristöstä ja kulttuuriperinnöstä, joka kuuluu kaikille. Ja tämän säännöksen esitöiden mukaan tällä pyritään korostamaan sitä, että luonnon ja muun ympäristön suojeluun liittyy myös sellaisia arvoja, jotka eivät ole palautettavissa ihmisyksilöiden oikeuksiksi. Jokaisen velvollisuudet luontoa kohtaan voidaan ymmärtää joko luonnon itseisarvosta lähteviksi tai ilmaukseksi kaikille ihmisille jakamattomasti kuuluvasta oikeudesta. Vastuu kohdistuu sekä elolliseen luontoon, eläimiin ja kasveihin, että elottomaan luontoon, luonnonympäristöön ja myös kulttuuriympäristöön. Eläimet ja muu elollinen luonto kuuluvat tämän perustuslain 20 pykälän soveltamisalaan ja vastuu niistä kuuluu kaikille, sekä yksityisille että julkiselle vallalle. Perusoikeussäännös ei tee eroa luonnonvaraisten ja muiden eläinten välillä. Perusoikeuskomitea aikanaan totesi tämän säännöksen tarkoituksesta, että säännöksellä turvataan luontoon liittyviä arvoja velvollisuuksina, jotka ei ole palautettavissa ihmisen oikeuksiksi, vaan luonnon itsearvosta lähteviksi. Ja ihmisen vastuu sellaisesta taloudellisesta ja yhteiskunnallisesta toiminnasta, joka turvaa pysyvästi elollisen ja elottoman luonnon monimuotoisuuden, säilymisen ja suojelemisen. Ja tähän soveltamisalaan kuuluu myös eläinkunnan geneettinen rikkaus perustuslakikomitean mietinnön mukaan. Hallitusmuodon 14 pykälän esitöiden mukaan tällä säännöksellä oli tämmöinen julistuksenomainen luonne, mutta sittemmin tämän perustuslain 20 pykälän soveltamiskäytäntö on saanut myös muunlaisia oikeusvaikutuksia, muun muassa toimivaltavaikutusta, punnintavaikutusta, ja se on voinut toimia perusoikeuden hyväksyttävänä rajoitusperusteena ja suojata suotuisia elinoloja ja oikeutta elämään. Perustuslakivaliokunnan käytännössä tämän säännöksen osalta on ollut tämmöinen punnintavaikutus suhteessa omaisuuden suojasäännökseen, ja perustuslakivaliokunta on todennut, että tämä perusoikeussäännös, tämä 20 pykälä, voi vaikuttaa sillä tavoin, että omaisuuden suoja ja tämä ympäristöperusoikeus niin voivat kumpikin vaikuttaa toistensa tulkintoihin. Ja oikeasuhtaisuusarvioinnissa perustuslakivaliokunta on antanut erityistä painoa tälle perustuslain 20 pykälälle. Perustuslakivaliokunnan mukaan julkisella vallalla ei ole ainoastaan valtuutusta, vaan myös vastuu huolehtia luonnosta ja sen monimuotoisuudesta, ja tämä kannanotto liittyy kalastusrajoituksiin eli kalojen suojeluun. Perustuslakivaliokunta on myös pitänyt tätä säännöstä, perustuslain säännöstä sekä aktiiviseen tekemiseen että passiiviseen pidättäytymiseen velvoittavana. Ja todennut, että tämän säännöksen sisältö määräytyy käytännössä olennaisilta osilta unionin lainsäädäntöön, johon tässä esityksen tekijät viittasivat. Eduskunnan oikeusasiamiehen käytännössä
perusoikeussäännös on saanut yksilön ja viranomaisen vastuuta samanaikaisesti painottavaa sisältöä. Esimerkiksi lausunnossani on tuonut tapauksen, jossa oli kysymys siitä, että liito-oravan suojelemiseksi rajoitettiin metsänkäyttöilmoituksen yhteydessä uudistushakkuuta. Ja toinen asia, jonka olen nostanut, niin oli kysymys siitä, että ympäristönsuojeluviranomaiset esitti perhoslajin suojelemista humalakiilto kääriäinen, jota pidettiin jo kadonneena lajina. Ja näiden osalta oikeusasiamies totesi, että vastuu ympäristöstä kuuluu kaikille ja koska meillä on myös tämä perusoikeuksien edistämisvelvollisuus 22 pykälässä perustuslaissa, niin silloin kun viranomainen esittää tämmöistä suojelua, niin ei voitu katsoa, että olisi viranomainen ylittänyt toimivaltaansa, juurikin kun tässä on tämä velvollisuus, joka koskee sekä yksityisiä että julkisen vallan käyttöä. Oikeusasiamiehen käytännössä on myös tämän perustuslain 20 pykälän yhteydessä todettu, että suhteellisuusperiaate ja perusoikeusmyönteinen laintulkinta on merkityksellisiä. Kysymys oli Metson tappamisesta, jonka yhteydessä oikeusasiamies totesi, että ennen kuin metso voidaan tappaa, niin olisi pitänyt arvioida tämän metson aiheuttaman vaaran konkreettisuutta ja haitan suuruutta. Ja lopettamiseen olisi ollut syytä ryhtyä vasta viimekätisenä toimenpiteenä. Ennen sitä oli selvitettävä kaikki muut keinot, eli se oli viimesijainen keino. Ja perusoikeuksien turvaamisen näkökulmasta metson siirtäminen olisi ollut perusoikeusmyönteisin ja suhteellisuusperiaatteen mukainen vaihtoehto. Eli tätä on tulkittu, tätä ympäristöperusoikeussäännöstä ihan samalla tavalla kuin ihmisten perusoikeussäännöksiä. Vielä yksi tapaus, mikä haluaisin mainita, koski ruoppauksia ja ruoppausilmoitusten tekemistä vaan suullisesti puhelimitse. Ja tässä oikeusasiamies katsoi, että perustuslain vastuuluonnosta olisi edellyttänyt, että oltaisiin pyydetty tekemään kunnolliset vesilain ja vesiasetuksen mukaiset ilmoitukset, koska kysymys oli siitä, että tällä ruoppausalueella vaarannettiin Natura-alueen meriuposkuoriaisen elinolosuhteita. Mä olen lausunnossani lyhyesti todennut myös tämän, että unionin lainsäädännössä turvataan eläimet tuntevina olentoina. Tämän säännöksen soveltamisala on laaja, mutta kuitenkin rajattu. Ja se velvoittaa sekä unionia että jäsenvaltioita. Olen myös tuonut esimerkkejä näistä muiden maiden valtiosäännöistä lausunnossani. Saksan ja Itävallan osalta perustuslaissa on tämmöinen valtion tavoitesäännös, mutta merkille pantavaa on, että Sveitsin perustuslaissa on säännös, jossa säädetään eläinten arvokkuudesta, ja sen on katsottu olevan hyvinkin merkittävä säännös, jolla on tämmöinen perustuslaillisen periaatteen luonne, joka pitää ottaa huomioon kaikessa eläimiin liittyvässä oikeudellisessa toiminnassa. Ja se voi toimia myös muiden oikeuksien rajoituksena. Belgian perustuslaissa on tämmöinen samanlainen säännös vähän kuin unionin oikeudessa, että se turvaa eläimet tuntevina olentoina eikä omaisuutena. No lopuksi sitten perustuslakivaliokunnan pyytämä arvio tästä kansalaisaloitteesta. Aloitteen mukaan se, että eläinten perusoikeuksista säädettäisiin perustuslaissa, niin ei ohittaisi, olisi tärkeää, jotta ihmisten perusoikeudet eivät ohittaisi eläinten suojaksi säädettyjä lakeja. Ja aloitteessa ehdotetaan uutta 2 lukua, jossa on monta pykälää ja hyvin paljon tämmöisiä alakohtia. Eli se on hyvin yksityiskohtainen tämä esitys. Ja siltä osin mielestäni tämä ei täytä perustuslailta edellytettävää muotoa ja sisältöä ja poikkeaa myös tästä niin kuin perustuslaissa omaksutusta systematiikasta ja yleispiirteisyydestä, joka meillä on niin kuin perusoikeuksien osalta vallitseva perustuslaissa.
Mä totean, että vaikka tämä sääntely ei sellaisenaan ole luonteeltaan perustuslain tasolle kuuluvaa, niin eläinten oikeuksista on mahdollista säätää perustuslain tasolla, kuten nyt EU:n perussopimus ja sitten nämä muiden maiden valtiosäännöt osoittaa. Mutta tähän perustuslain luonteeseen ja suhteelliseen pysyvyyteen kuuluu se, että myös valmistellaan nämä perustuslain muutokset huolellisessa ja laajapohjaisessa valmistelussa. Tämän aloitteen perusteella jää epäselväksi, minkälaisia oikeusvaikutuksia näillä ehdotetuilla perusoikeuksilla olisi. Mä lyhyesti totean vaan, että yleisten perusoikeuksien yleisten oppien mukaan vakiintuneet oikeusvaikutukset voidaan luetella, että ne olisi kunnioittamisvelvollisuus, suojaamisvelvollisuus, toteuttamisvelvollisuus tai turvaamisvelvollisuus, ohjelmallinen vaikutus, tulkintavaikutus, kompetenssivaikutus, syrjäyttävä vaikutus, oikeuden perustava vaikutus. Ja yhdellä perusoikeuksella voi olla kaikkia näitä vaikutuksia tai osa tai ei välttämättä mitään näistä vaikutuksista. Ja nyt tämän perusteella me emme vielä tiedä, miten tämä ehdotus tulisi sitten toimimaan. Ja sen vuoksi kunnollinen arviointi olisi mielestäni tarpeen. Olisi myös tarpeen arvioida, miten perustuslain mahdolliset tämmöiset sääntelyvaraukset, eli lailla säädettävä tarkemmin tai siten kuin lailla säädetään, miten ne toimisivat tässä yhteydessä. Ja epäselväksi jää, että miten nämä perusoikeuksien yleiset rajoitusedellytykset olisivat sitten yhteensovitettavissa tämän ehdotuksen kanssa. Jää myös vaille tarkastelua se, että mikä vaikutus näillä perusoikeuksilla olisi lainsäädäntövallan käyttöön, viranomaistoimintaan ja tuomiovallan käyttöön. Ja viittaa vielä siihen, että on jäänyt arvioimatta se, että olisiko tämä muutos tarpeellinen ottaen huomioon, miten meidän perustuslain 20 pykälää tällä hetkellä tulkitaan. Ja näillä perusteilla mä totean, että ei täytä perustuslaille asetettua valtiosääntöisiä edellytyksiä. Ja korostan kuitenkin, että tämä mun kannanotto ei ole kannanotto siihen, että tulisiko ylipäätään säätää perustuslailla eläinten oikeuksista tai tarjoaisiko tämä kansalaisaloite siihen nyt meille aineksia. Mutta totean, että oikeudellista estettä näkemykseni mukaan ei ole sille, että eläinten oikeuksista säädettäisiin perustuslaissa. Ja siinä mielessä valiokunta voisi pyytää myös valmistelemaan valtioneuvostoa aloittamaan sellaisen valmistelun, jossa eläimen arvoa ja eläinten oikeuksia arvioitaisiin, että onko tarpeellisia muutoksia tehtävissä perustuslakiin. Kiitos puheenjohtaja. Kiitoksia. Ja sitten oikeuskansleri, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valiokunnan jäsenet ja kansalaisaloitteen tekijät ja muut kuulijat. Tämä nyt käsillä oleva kansalaisaloite on säädöstekstin muotoon laadittu lakiehdotus. Siinä ehdotetaan Suomen perustuslain muuttamista siten, että perustuslakiin lisättäisiin uusi 2a-luku eläinten perusoikeuksien turvaamiseksi. Se luku sisältäisi ehdotuksen mukaan 5 pykälää, jotka tässä jo esiteltiinkin. Kysymyksessä on siis lakiehdotus, joka tarkoittaa uusien säännösten sisällyttämistä perustuslakiin. Siten se koskee perustuslain muuttamista ja olisi siksi käsiteltävä perustuslain 73 pykälässä säädetyssä perustuslain säätämisjärjestyksessä. Sinänsä meidän perustuslain mukaan esitöissä selvästi todetaan, että kansalaisaloite voi koskea myös perustuslain muuttamista. Kansalaisaloitteen rajat tulevat siitä, että ne voivat koskea eduskunnan lainsäädäntövallan alaan, ja näin ollen yksi rajoite liittyy siihen, että ehdotuksen tulee olla myös kansainvälisten ihmisoikeusvelvoitteiden ja muiden
Suomea sitovien kansainvälisten velvoitteiden mukainen. Tältä osin en havaitse tässä estettä. Lakialoitteen tarkoituksena on sen perustelujen mukaan, että eläimet tunnustetaan tuntevina yksilöinä ja perusoikeuksien haltijoina. Suurinta osaa ehdotuksen tarkoittamista perustuslakiin sisällytettävistä eläinten perusoikeuksista ei ole ehdotuksen mukaan tarkoitettu säädettäväksi ehdottoman oikeuden muodossa, vaan ihmisten ja eläinten oikeuksia olisi arvioitava suhteessa toisiinsa. Vaikka kansalaisaloitteen kirjoittamisen aikana voimassa oleva eläinsuojelulainsäädäntö edellytti periaatteessa eläinten hyvinvoinnista huolehtimista, eläinten hyvinvointi on käytännössä aloitteen tekijöiden mielestä ja aloitteen perustelujen mukaan alisteinen ihmisten mahdollisuuksille hyödyntää eläimiä esimerkiksi tuotannossa ja hyödykkeinä. Aloitteen mukaan eläimen hyvää ei tunnistettaisi itsearvoisena. Lakiehdotuksella on tarkoitus lähtökohtaisesti korjata ihmisten perusoikeuksien ja eläinten suojaksi säädettyjen lakien epätasapainoa. Tämän aloitteen tekemisen jälkeen tämä suomalainen eläinsuojeluoikeudellinen yleislainsäädäntö on tärkeällä tavalla muuttunut. Uusi yleislaki, laki eläinten hyvinvoinnista, on tullut voimaan vuoden 2024 alussa. Käsillä olevalla aloitteella on liittymäpintoja oikeudelliseen kysymykseen siitä, millainen oikeudellinen asema eläimillä on oikeusjärjestyksessämme ylipäätään ja millaisia niin sanotut eläinten oikeudet ovat oikeudelliselta luonteeltaan. Kyse on muun muassa oikeus- ja yhteiskuntatieteiden piirissä käytävästä keskustelusta. Keskustelua käydään esimerkiksi siitä, miten ihmisiin kohdistetut velvoitteet eläinten suojelemiseksi voidaan ymmärtää myös eläinten oikeuksiksi. Meillähän aikaisemmin oli torjuttu ylipäätään tavallisen lainsäädäntön säätämisen yhteydessä se, että eläimillä ei voisi olla oikeuksia. Sitten myös eduskunnan perustuslakivaliokunta on hallituksen esityksestä eläinten hyvinvoinnista ja siihen liittyvistä laista antamassa lausunnossa käsitellyt kysymystä eläinten oikeuksista säätämisestä. Ja nimenomaan päätynyt siihen, että on selvää, että eduskunta voi säätää eläimille oikeuksia omassa lausunnossaan valtiopäivillä 2022. Perustuslakivaliokunnan tämän kannan valossa ei ole valtiosääntöisiä esteitä sille, että eläimelle säädettäisiin nimenomaisia oikeuksia. Samassa yhteydessä valiokunta on vieläpä lisäksi nimenomaisesti todennut, että eläinten itsesarvosta säätäminen eurooppalaisten esimerkkien osoittamalla tavalla olisi mahdollista. No, edetään sitten näihin valtiosääntöisen arvioinnin lähtökohtiin. Eläinten perusoikeuksien säätämistä perustuslain tasoisesti on kuitenkin tarkasteltava tästä lainsäädäntöön sisällyttämisestä erillisenä kysymyksenä ja kiinnitettävä huomiota tällaisen uuden perusoikeusluokan ja sen soveltumiseen perustuslakimme sisällöllisten perusratkaisujen kanssa ikään kuin yhteen. Sinänsä on siis selvää, kuten myös eduskunnan perustuslakivaliokunta on tuossa mainitsemassani lausunnossa valtiopäiviltä 22 todennut, että eläinten asemaa on jo vahvistettu konstituutiotasoisesti myös Suomea koskien, koska Euroopan unionin toiminnasta tehtyyn sopimukseen sisältyy nimenomainen säännös siitä, miten eläinten oikeuksia tulee kunnioittaa. Ja unionin oikeuden ottamisesta tässä kontekstista on myös viitteitä valiokunnan aikaisemmassa käytännössä. Erillisenä kysymyksenä on kuitenkin mielestäni kysymys siitä, miten kyseisten eläinten perusoikeuksia koskeva kansalaisaloitelähtöinen säätäminen menettelyllisesti ja sisältöineen olisi ymmärrettävä perustuslain kannalta. Perustuslain uudistamisessa erityistä merkitystä on valtiosääntöperinteen jatkuvuudella ja valtiosäännön perusteiden pysyvyydellä. Kotimaisessa perustuslain säätämishistoriassa on painotettu jatkuvuuteen nojaavaa kehittämistä. Perustuslain muuttamiselle asetettavat yleiset kriteerit ovat varsin korkeat.
ja perustuslakivaliokunta on pitänyt perustuslain muutostarpeiden arvioinnin lähtökohtana perustuslain suhteellista pysyvyyttä sekä valtiosääntöpoliittista perustuslain täydellisyysperiaatetta, kuten puheenjohtaja ja muut puhujat jo ovat todenneet. Perustuslain muuttamisen tulee ylipäätään suhtautua pidättyväisesti, eikä muutoshankkeisiin pidä ryhtyä päivänpoliittisten tilannenäkymien perusteella, eikä muutenkaan niin, että hankkeet olisivat omiaan heikentämään valtiosäännön perusratkaisujen vakautta tai perustuslain asemaa valtio- ja oikeusjärjestyksen perustana. Toisaalta on pidettävä huoli siitä, että perustuslaki antaa oikean kuvan valtiollisen valtankäytön järjestelmästä ja yksilön oikeusaseman perusteista. Lisäksi on painotettu sitä, että muutostarpeita tulee arvioida huolellisesti ja välttämättömäksi arvioidut muutokset tehdään perusteellisen valmistelun sekä siihen liittyvän laaja-alaisen keskustelun ja yhteisymmärryksen pohjalta. Omasta mielestäni käsillä olevaa ehdotettua perustuslakimuutosta ei ole tehty samanlaisen kattavan ja perusteellisen valmistelun pohjalta kuin mitä Suomessa on tyypillisesti noudatettu perustuslain muutosten yhteydessä. Tämä johtuu tietysti jo perusteeltaan siitä, että kyse on säädöstekstin muotoon laaditusta kansalaisaloitteesta. Siten sen taustalla ei ole esimerkiksi parlamentaarisen komitean selvitys- ja valmistelutyötä, saati virkamiestyöhön perustuvia vaikutusarviointeja tai laajoja vertailutietoja toteutuksista muissa verrokkimaissa eurooppalaisissa valtioissa. Vaikka perustuslaki mahdollistaa kansalaisaloitepohjaisen perustuslakimuutosta tarkoittavan lakiehdotuksen sinänsä, etenkään tällaisen varsin laaja-alaisen ja kauaskantoisia muutoksia merkitsevän perustuslakimuutoksen perustaksi kansalaisaloite ei kovin hyvin sovi, etenkään sen vuoksi, että tämä edellyttää laajaa valmistelua ja huomattavaa asiantuntemusta. Tässä asiassa nämä näkökohdat liittyvät omasta mielestäni etenkin siihen, millaiseksi ehdotetun uudenlaisen perusoikeussääntelyn suhteet muuhun perustuslakisääntelyyn muodostuisivat ja siihen, millaisena perustuslakisääntely normatiivisena ja nimenomaan velvoittavia muita kuin deklaratiivisluontoisia säännöksiä sisältävänä säädöksenä tulisi ymmärtää ja miten tämä muutos, tällainen muutos, jota nyt ehdotetaan, vaikuttaisi mahdollisesti muuten ikään kuin meillä voimassa olevan konstituution kokonaisuuteen. Se, että perustuslain vaatimukset eivät sit asianmukaisesti heijastuisi muussa lainsäädännössä, mielestäni voisi heikentää myös perustuslain merkitystä sen omassa funktiossaan. Tässä on aika paljon tällaisia ohjelmallisia ja deklaratiivisia säännöksiä, ja siltä osin se myös hieman poikkeaa siitä, miten me tai merkittävästikin poikkeaa siitä, mitä me ajattelemme perustuslaista ja sen velvoittavuudesta suomalaisessa yhteiskunnassa ja oikeudessa. Sinänsä laajapohjaista keskustelua on yhä enenevässä määrin Suomessa ja Euroopassa eläinten hyvinvoinnista yhtenä tärkeänä yhteiskunnallisena arvona ja tavoitteena, mutta edelleen vaikuttaa siltä, että eläinten perusoikeuksien säätämisen suhteen kansallista yhteisymmärrystä ja keskustelua voi arvioida aika rajoittuneeksi. Lisäksi olen havaitsevinani, että keskustelussa on varsin paljonkin toisistaan perusteeltaan hyvinkin poikkeavia säännöksiä ja käsityksiä, ja se ilmenee myös perustuslakivaliokunnan aika tuoreessa käytännössä, mikä on mielestäni tavallaan oireellista siitä, että ehkä tällaista laaja-alaista kansallista yhteisymmärrystä ei vielä ole. Kiinnitän huomiota myös siihen jo esille tulleeseen seikkaan, että Suomen valtiosäännössä perusoikeudet ovat jokaiselle ihmiselle perustuslaissa säädettyjä yksilölle kuuluvia oikeuksia. Sisällöllisesti perusoikeudet ovat perustavanlaatuisia, erityisen tärkeitä oikeuksia. Niiden tulee lisäksi olla yleisiä ja kaikille periaatteessa yhdenvertaisesti kuuluvia. Ominaista niille on tietty erityinen pysyvyys ja oikeudellinen luonne. Perustuslain perusoikeussäännöksissä käytetyt termit jokainen ja ketään viittaavat ihmisyksilöihin. Perustuslakiin lisättävä kokonainen luku eläimien perusoikeuksista rikkoisi tällaista perusoikeuksien yleisyyttä ja voisi hämärtää
niiden keskinäissuhteita kuvaavia käsitteitä. Yhtä lailla ajatus erillisestä eläinten perusoikeuksista olisi vaikeasti nivellettävissä käsitykseen valtiosäännön turvaamien perus- ja ihmisoikeuksien jakamattomuuteen ja yhtenäisyyteen, jonka mukaisesti muun muassa taloudellisten ja sosiaalisten oikeuksien toteutuminen on nähty edellytykseksi muiden oikeuksien toteutumiselle ja päinvastoin. Olen sitten kirjallisessa valiokunnalle jättämässä lausunnossa käynyt vielä erikseen nämä kaikki pykälät läpi ja pyrkinyt käsittelemään niitä niin kuin mitä tahansa perustuslain muutosta koskevaa ehdotusta käsiteltäisiin. En käy tätä tässä avaamaan sen enemmälti, mutta esitän niitä seikkoja, joita olen nostanut esiin muissa huomioissani, ja lisäksi sitten olen aika paljon pohtinut tämän ehdotuksen suhdetta perustuslain 20 pykälän säännökseen, joka myös apulaisoikeusasiamies Sakslin nosti esiin. Valmistelusta kertoo paljon se, että itse pidän hankalana sitä, että tämän kansalaisaloitteen säännösehdotuksissa ja perusteluissa ei tuoda esille siinä ehdotettujen säännösten tosiasiallisia implikaatioita ihmisten perusoikeuksille eläintenpitoon liittyen. Tämä on aika suuri puute. Perustuslaki poikkeaa muista laeista siinä, että se muodostaa kehyksen koko kansalliselle oikeusjärjestykselle. Näin ollen perustuslain tulee olla mahdollisimman selkeä ja ymmärrettävä kaikille kansalaisille, joiden tulee saada perustuslaista riittävästi tietoa poliittisen järjestelmän toiminnasta ja oman oikeusaseman perusteista. Perustuslaissa myös vahvistetaan ne oikeudelliset arvot, joille yhteiskunnan ja oikeusjärjestyksen kehitys rakentuu. Perusoikeuksien selkeän määrittelyn tulisi auttaa ihmisiä muutoinkin hahmottamaan oikeutensa ja asemansa suhteessa julkiseen valtaan, yhteiskuntaan ja ympäristöönsä. Aikaisemmin oikeuskansleri on lausunnossa eläinten hyvinvointilain johdosta kiinnittänyt huomiota eläimiin liittyvien toimintojen harjoittajien oikeuksien ja velvoitteiden muotoiluun mahdollisimman selkeän ja ymmärrettävän lainsäädännön kautta, kun sääntely on toteutettu yleislainsäädännössä. Samassa lausunnossa oikeuskansleri on myös katsonut, että sen esityksen vaikutusten arvioinnissa oli tarpeen tarkastella kootummin myös lain vaikutuksia perusoikeuksien, oikeusturvan ja oikeusvarmuuden toteutumiseen. Samanlaista oikeusvarmuus, ikään kuin epävarmuutta, ajattelen, että voisi sisältyä myöskin tällaisen perusoikeusluvun säätämiseen. Vaikka aloite ei sitä mielestäni kovinkaan eikä edes riittävän vahvasti tuo esiin, voimassa oleva tavallinen lainsäädäntö ja vakiintuneet perusoikeustulkinnat ja doktriini jouduttaisiin kyllä tällaisen ehdotuksen jälkeen ottamaan hyvinkin kriittisen tarkastelun kohteeksi. Ihmisten ja eläinten väliset perusoikeuksien väliset kollisiotilanteet olisivat vääjäämättömiä ja aiheuttaisivat huomattavan paljon tulkintaongelmia. Ehdotukset vaikuttaisivat merkittävästi esimerkiksi elintarviketeollisuuteen ja esimerkiksi vaateteollisuuteen, varmaankin moneen muuhunkin. Perustuslakivaliokunta on hallituksen esityksestä eläinten hyvinvoinnista ja siihen liittyvistä laista antamissa lausunnossa kiinnittänyt huomiota siihen, että eläinten asemaa vahvistettiin Euroopan unionin oikeudessa niin sanotulla Lissabonin sopimuksella siten, että Euroopan unionin toiminnassa tehtyyn sopimukseen tuli 13 artikla, joka kattaa myös eläimet. Ja siltä pohjalta valiokunta on peräänkuuluttanut sitä, että valtioneuvosto pohtii myöskin kansallisen perustuslain mahdollisia uudistumistarpeita eläinten oikeuksien kannalta. Tältä osin mielestäni erityistä huomiota tulee kiinnittää perustuslain 20 pykälässä turvattuun ympäristöperusoikeuteen. Käsillä olevassa lakialoitteessa viitataan perustuslain 20 pykälän 1 momenttiin huomattavan vähän siihen nähden, että ainakin itse olen jotenkin hahmottanut, että se on nimenomaan hyvin keskeinen tässä kysymyksessä. Havaitsen, että siellä on kerran viitattu tähän säännökseen. Ajattelen, että se on eläinten valtiosääntöistä asemaa määrittävänä perustuslain perusoikeusnormina ikään kuin keskeinen tässä suhteessa. Sille on, kuten apulaisoikeusasiamies toi esiin, annettu huomattavan paljon merkitystä eläinten oikeuksien kannalta. Ja
se ei ole rajoittunut vain luonnonvaraisiin eläimiin, vaan itse asiassa valiokunnan käytännössä siihen on viitattu tällaisten muidenkin eläinten osalta itse asiassa ehkä lukumääräisesti peräti enemmän kuin muutoin. Myös eurooppalainen vertailu tältä osin on tärkeää, ja kuten tässä on jo edellä tuotu esiin, niin eurooppalainen valtiosääntökehitys kyllä on alkanut ottaa yhä enenevässä määrin huomioon eläimiä, ja tähän liittyy perustuslakimuutoksia. Esimerkiksi Saksan liittotasavallan perustuslaissa on suomalaista ympäristöperusoikeutta muistuttava 20a-artikla, joka sijoittuu perusoikeuksista säätävän 1. luvun sijaan Saksan liittovaltion ja osavaltioiden perustavat rakenteelliset periaatteet määrittelevään 2. lukuun. Artiklassa on kyse suoraan yksilölle säädetyn täytäntöpanokelpoisen oikeuden sijaan perustuslaillisesta valtion tavoitteesta, joka ohjaa tavallisen lain tasoisen sääntelyn säätämistä ja tulkintaa. Artiklaan tehtiin eläimiä koskeva lisäys aika tuoreeltaan. Ja vaikka artiklan sanamuoto, niin kuin tässä jo esittelyssäkin tuotiin esiin, ensisijaisesti viittaa huoleen tulevista ihmissukupolvista, Saksan liittotasavalta on aika vastikään vahvistanut, että eläinten hyvinvointi, riippumatta niiden arvosta nykyisille ja tuleville ihmisille, ei ole vain perustuslain tavoite, vaan sillä voi olla merkitys myös ihmisten perusoikeuksien rajoittamisen kannalta. Vähän samaan tapaan kuin meillä perustuslakivaliokunta on 20 pykälän tulkinnossa jo tuonut esiin. Perustuslakivaliokunta on perustuslain muutosten yhteydessä nostanut esiin, että perustuslain tarkistusehdotukset olisivat yleisesti ottaen hyvä pitää suhteellisen maltillisina ja sopivina perustuslain pitkäaikaisen kehittämisen päälinjojen kanssa. Kokonaisarvionomaisesti ajattelen, että käsillä olevassa lakiehdotuksessa esitettyä muutosta perusoikeusjärjestelmään ei voida näistä syistä pitää kovin hyvin yhteensopivana suomalaisen valtiosääntötraditioon ja perustuslain kehittämisen tarpeisiin nähden. Jos perustuslakivaliokunta päätyy antamaan aloitteesta mietinnön, mietinnössä olisi varmasti paikallaan avata kansalaisaloitteiden alaa suhteessa perustuslain muuttamiseen ja siinä muutoksille asetettaville sisällöllisille kriteereille. Mietinnössä olisi mielestäni perusteltua myös käsitellä kaikkien eläinten hyvinvoinnin, tuntoisuuden tai itseisarvon merkityksen sisällyttämistä perustuslakiin osana Suomen perustuslain 20 pykälän mahdollista tarkistamista. Arvioin, että mikäli muutosta perustuslakiin pidettäisiin eläinten hyvinvoinnin ja etujen suojaamiseksi välttämättömänä, tällaista rajatumpaa ratkaisua voisi pitää uutta perustuslakiin lisättävää lukua asianmukaisempana vaihtoehtona ja myös mainitsemistani syistä yhteensopivampana perustuslain tulkintalinjojen kanssa. Eurooppalaista Saksan liittotasavallan perustuslain muutosta lähellä olisi kirjallisuudessa esiin tuotu vaihtoehto, jossa Suomen perustuslain 20 pykälää tarkistettaisiin siten, että vastuu luonnosta ja sen monimuotoisuudesta ja myös eläimistä, ympäristöstä ja kulttuuriperinnöstä kuuluu kaikille. Tällöin siis kysymys olisi oikeastaan vain yhden selventävän tarkistuksen tekemisestä yhden sanan lisäämiselle. Vaihtoehtoisesti voitaisiin puhua eläinten hyvinvoinnista. Liityntä Euroopan unionista tehtyyn sopimukseen korostaisi sanamuoto eläimistä tuntoisina olentoina. Asian tärkeys ja perustuslain muuttamisen vaatima huolellisuus ja laaja-alaisuus kuitenkin edellyttää tarkoittamallani tavalla paljon perusteellisempaa ja laaja-alaisempaa valmistelua. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten professori Mäntylä, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valiokunnan jäsenet, aloitteen tekijät ja muut kuulijat. Minun nimeni on Niina Mäntylä ja toimin Vaasan yliopistolla julkisoikeuden professorina. Arvioin tätä aloitetta nyt kahdesta näkökulmasta.
Eli niin kuin tässä on jo todettu, perustuslain muutoksiin on suhtauduttava pidättyväisesti ja sen vuoksi niille muutoksille täytyy olla välttämätön tarve. Eli tämä on ensimmäinen lähtökohta, josta lähden aloitetta arvioimaan, eli tämän välttämättömyyden näkökulmasta. Toinen tulokulmani ovat sitten nämä valtiosäännön perusratkaisujen vakauteen kiinnittyvät vaikutukset, mutta aloitan tosiaan tästä välttämättömästä tarpeesta. Ja sen osalta ensimmäisenä on arvioitava nykytilaa, ja tässä on tuotu monessa yhteydessä esille perustuslain 20 pykälä, eli ympäristöperusoikeus, ja sen nojalta toteaisin, että tämä suoja, mitä se 20 pykälä antaa, on pistemäinen, ja se vaihtelee eläinkategorioittain, vaikkakin meillä on myös otettu huomioon erilaisissa lakihankkeissa myöskin muita kuin niitä luonnonvaraisia eläimiä tämän pykälän yhteydessä. Todettakoon myöskin, että jos mietitään näitä perusoikeuksien rajoittamista ja eläinten hyvinvoinnin turvaamista perusoikeutena, niin nykytilan osalta arvoisa perustuslakivaliokunta on aikaisemmassa käytännössään todennut, että eläinten hyvinvoinnin turvaaminen ei ole perusoikeuksien turvaamista. Sen sijaan se voi olla tämmöinen hyväksyttävä yhteiskunnallinen painava intressi, jonka nojalla ihmisten perusoikeuksia on mahdollista rajoittaa ja on jo pitkälti rajoitettukin muun muassa elinkeinovapauden ja omaisuuden suojan suhteen. Eli tämä on jo osittain nykytilaa, mutta ei perusoikeuksien rajoittamista. Ja kun perustuslain täytyy antaa oikea kuva ihmisen oikeusaseman perusteesta, niin näkisin, että tässä voi olla se tarve ja peruste myöskin pohtia sen perustuslain muuttamista. Tämä, että onko se eläinten oikeuksien ja hyvinvoinnin turvaaminen perusoikeuksien turvaamista, niin sillä on merkitystä suhteellisuuden arvioinnin näkökulmasta, eli onko se perusoikeus vai ei perusoikeus. Se on viime aikoina näkynyt muun muassa, kun on arvioitu tätä rituaaliteurastuksen kieltoasiaa, ja tämä suhteellisuus on tosiaan se, mikä silloin näyttäytyy tässä arvioinnissa. Mutta nyt jos mietitään tätä nimenomaan, mikä on keskeisintä nyt sen välttämättömyyden näkökulmasta, niin tässä yhteydessä sanoisin, että nimenomaan se sopimus Euroopan unionin toiminnasta, johon tässä on useissa yhteyksissä viitattu 13 artiklaan, niin sen sanamuodossa keskeistä on, että siinä turvataan tuntemiskykyisten eläinten hyvinvointi. Ja se on meillä siten viime kädessä etusijaperiaatteen kautta jo osa meidän valtiosääntöoikeudellista aineesta, mutta meillä puuttuu valtiosäännöstä nämä sanat, eli se tuntemiskykyisen eläimen hyvinvoinnin turvaaminen. Ja siinä näen, että on nyt se keskeinen välttämättömyys ja se keskeinen aukko, mikä meillä valtiosäännössä on. Hyvinvointi on normatiivinen. EU-oikeudessa sille on määritelty normatiivinen sisältö. Se viittaa lajinmukaiseen elämään ja myöskin on todettu EU-oikeudessa ja EU-tuomioistuimen käytännössä, että eläinten hyvinvoinnin suojelu ei liity pelkästään osana luontoa tai ympäristöä toteutettavaan suojeluun, vaan eläimiin myös itsenäisesti, ja tämä näkyy muun muassa näistä eläinkuljetuksia koskevissa asioissa. Aikaisemmin totesin myös, että tämä meidän nykyinen järjestelmä tällaisen eläinkategorioittain vaihtelevan suojan, ja se näkyy puhevaltasääntelyssä erityisesti. Ympäristö- ja luonnonsuojelujärjestöillä on mahdollisuus valittaa vaikkapa suden suojelusta ja saattaa vaikkapa täytäntöönpanokielto tuomioistuinprosessissa tai tuoda se esille ja tällä tavalla suojella sitten yksilöä, eläinyksilöä ja erityisesti luonnonvaraista eläinyksilöä. Eli tässä se ero tulee näkyviin. Eläinsuojelujärjestöllä sen sijaan ei ole puhevaltaa valitusoikeutta vaikkapa koe-eläinlain mukaisesta hankeluvasta. Eli tämmöinen epäsymmetria sen puhevallan osalta löytyy, ja jos tätä puhevaltaa halutaan lähteä edistämään myöskin näiden tilanteiden osalta, joissa ei ole kyse luonnonvaraisista eläimistä, niin näkisin, että silloin meidän
perustuslakiin tarvitaan myös jokin tätä puhevaltaa näiden muiden eläinkategorioiden osalta tukeva säännös, koska muuten se kiinnittyy tähän elinympäristön kehittämiseen. Sen yhteys on aika kaukainen sitten näiden eläinten suojelun osalta ja siihen liittyvän puhevallan osalta. Sitten tämä toinen asia, tulokulma, eli valtiosäännön perusratkaisujen vakauteen kiinnittyvät vaikutukset. On selvää, että tällaisenaan tämä aloite toisi tämmöisiä merkittäviä vaikutuksia perusratkaisujen vakauteen, ja en näe sitä sen vuoksi tällaisenaan toteuttamiskelpoisena, mutta toki näihin kansalaisaloitteeseen liittyy aina nämä valmistelun haasteet. Tässä keskeisinä ongelmina muun muassa näen tuon muutoksen laajuuden. Kysymys on kokonaisesta luvusta, kun yleensä meillä perustuslain muutokset kohdentuu yhteen pykälään tai yhteen momenttiin, ja näillä vaikutuksilla voi olla hyvin ja on merkittäviä, olisi merkittäviä vaikutuksia ihmisten perusoikeuksiin, ja siksi esitän ja ajattelen, että tarvitaan jatkovalmistelua, jos eduskunta niin katsoo. Ja tämän esityksen haasteet liittyy, niin kuin tässä on tuotu esille jo aikaisemmin, myös kirjoittamistapaan. Tämä on kirjoitettu hyvin yksityiskohtaisesti tämä luku, mutta siinä on myös normihierarkiaan liittyviä kysymyksiä. Siellä on asioita, joita voitaisiin säätää perustuslain tasolla, mutta siellä on myös sellaisia asioita, jotka minusta kuuluu tavalliseen lainsäädäntöön, ja niistä on siellä jo säännelty, esimerkiksi se ehdotettu 5. pykälä ja siihen liittyvä jalostuskielto. Sen sijaan, jos sitten katsotaan tätä taustalla leijuvaa kysymystä eläinten oikeussubjektiudesta, niin en näe sille valtiosääntöisiä esteitä, mitään sellaisia ehdottomia esteitä, että jos katsotaan kehitystä, mikä on muun muassa sen perustuslain 20 pykälän taustalla, niin voi sanoa, että meidän valtiosääntöiset ratkaisut ovat jo osittain irtautuneet täydellisestä ihmiskeskeisyydestä. Silloin kun sitä 20 pykälää säädettiin, sen taustalla oli laaja keskustelu luonnon itseisarvosta, ja nyt meillä eläinten itseisarvo näkyy lainvalmisteluaineistossa, näkyy EU-oikeuden tasolla myös direktiivissä. Eli täällä taustalla on tällaisia muutoksia, jotka viittaa siihen, että luonnon ja eläintenkin oikeusasema on muuttunut viime aikoina, ja voidaan sanoa, että se oikeusasema eläinten osalta on erilainen kuin tämmöisten ei-tuntoisten esineiden oikeusasema meidän oikeusjärjestelmässä on. Ja myöskin jos katsotaan tämmöisiä vaikkapa lainvalmisteluun kiinnittyviä huomioita, niin eläinten hyvinvointi on jo otettava lainvalmistelussa huomioon. Ja myöskin keskeinen on nimenomaan se, josta jo aikaisemmin mainitsin, eli sopimus Euroopan unionin toiminnasta, 13 artikla, joka tuo jo niitä valtiosääntöisiä aineksia tähän meidänkin valtiosääntöön sen etusijaperiaatteen kautta. Eli tältä pohjalta katson, että tämän oikeussubjektiuden ja eläinten oikeuksien säätäminen on mahdollista. Sille ei ole ehdottomia valtiosääntöisiä esteitä, mutta toki se jää poliittiseen harkintaan, koska tässä on myös vaihtoehtona kehittää sitä vastuupykälää, niin kuin edelläkin esitettiin, ja sen vastuupykälän kautta voidaan myös sitä puhevaltaakin kehittää, eli välttämättä ei tarvita myöskään sitä asianosaiskelpoisuuskeskustelua, koska muun muassa luonnonkin yhteydessä se puhevalta on ratkaistu erityissääntelyllä. Eli tähän on mahdollista myös kehittää sellaisia ratkaisuja, jotka johdonmukaisemmin seuraavat näitä ratkaisuja, kuinka aikaisemmin valtiosääntöä on kehitetty luonnon ja nyt eläinten osalta. Kiitos. Kiitoksia. Professori Ojanen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valiokunnan jäsenet, hyvät aloitteen tekijät. Olen Tuomas Ojanen, Helsingin yliopiston valtiosääntöoikeuden professori. Perustuslakivaliokunta on lausuntopyynnössään
pyytänyt erityisesti tarkastelemaan käsillä olevaa kansalaisaloitetta siltä kannalta, että siinä ehdotetaan säädettäväksi eläinten perusoikeuksista perustuslain ei-tavallisen lain tasolla. Kuten jo kuultiin puheenjohtajan toimesta, nyt käsillä olevassa tilanteessa perustuslakivaliokunta on myös mietintövaliokunta, ja näin ollen perustuslakivaliokunnan arvioinnin kohteena voi olla perustuslain mukaisuuteen liittyvien tai ylipäätään valtiosääntöoikeudelliseksi luonnehdittavien seikkojen ohella myös tarkoituksenmukaisuuteen, tarpeellisuuteen liittyviä näkökohtia, valtiosääntöpoliittisiakin näkökohtia. Itse olen nyt lausunnossani ensinnäkin tehnyt työtä käskettyä, eli tarkastellut sitä, että tässä kansalaisaloitteessa nyt ehdotetaan nimenomaan säädettäväksi eläinten perusoikeuksista perustuslakiin tehtävällä lisäyksellä, mutta lausunnossani ja myöskin nyt tässä esityksessäni kohdittain esitän myös sellaisia näkökohtia tästä käsillä olevasta aloitteesta, jotka enemmän on muita kuin tiukan valtiosääntöoikeudellisia. Lausunnossani olen yleisesti ensinnäkin tarkastellut kansalaisaloitetta suhteessa perustuslain 53 pykälän 3 momenttiin ja siellä kansalaisaloitteesta säädettyyn. Sen lisäksi olen sitten arvioinut kansalaisaloitetta, sen myös tarpeellisuutta ja tarkoituksenmukaisuutta ottaen huomioon niitä linjauksia, joita perustuslakivaliokunnan jäljiltä, perustuslain esitöiden jäljiltä löytyy suhteessa silloin, kun on kysymys perustuslain muutoksiin liittyvistä asiakokonaisuuksista, minkälaisten näkökohtien valossa näitä pitää miettiä. Ja olen myös yhtenä näkökohtana tuonut esiin sitä, että missä määrin voimassa oleva perustuslaki ja erityisesti sen perusoikeussäännökset nyt sitten jo nykymuodossaan voimassa olevassa normistossaan sellaisena, kun se ilmenee perustuslain esitöiden ja perustuslakivaliokunnan lausuntokäytännön valossa, kuinka se kenties turvaa eläinten asemaan, suojeluun, hyvinvointiin ja niin edespäin liittyviä näkökohtia. Perustuslain 53 pykälän 3 momentin mukaan vähintään 50 000 äänioikeutetulla Suomen kansalaisella on oikeus tehdä aloite lain säätämiseksi sen mukaan, kuin lailla säädetään. Perustuslain asianomaisessa säännöksessä säädetään aloitteen kohdentumisesta lainsäädäntöasioihin. Kysymys on kansalaisten oikeudesta tehdä aloite lain säätämiseksi jostakin asiasta. Perustuslaki on osa sitä lakia, joka voi olla perustuslain 53 pykälän 3 momentissa tarkoitetun kansalaisaloitteen kohteena. Juuri tästä on kysymys käsillä olevassa kansalaisaloitteessa. Siinä ehdotetaan perustuslain lisättäväksi uusi 2 luku eläinten perusoikeuksista. Arvioitavan aloitteen eduskuntakäsittelylle ei siten ole estettä perustuslain 53 pykälän 3 momentin kannalta. Mielestäni aloite toteuttaa myös hyvin niitä yleisempiä tavoitteita, joita aikanaan säädettäessä perustuslakiin kansalaisaloiteinstituutiosta tavoiteltiin. Käsillä oleva kansalaisaloite mielestäni avaa kansalaiskeskustelua, nostaa eläinten aseman ja hyvinvoinnin sekä suojelun oikeudellispoliittisen keskustelun kohteeksi, eduskuntakäsittely mukaan lukien. Se haastaa arvioimaan ja selvittämään eläinten aseman ja suojelun vahvistamista perustuslain tasolla ja muutoinkin kirittää eläinten asemaan, hyvinvointiin ja suojeluun liittyvää yhteiskunnallis-poliittis-oikeudellista keskustelua Suomessa. Aloitteessa on siis kysymys perustuslain muuttamisesta. Selvää on, että sen toteuttaminen edellyttäisi perustuslain säätämisjärjestystä perustuslain 73 pykälän mukaisesti. Tämä on itsestäänselvyys ja siihen on turha haaskata sen enemmälti aikaa. Sitä vasten on mielenkiintoisempaa ja tarpeellisempaa
käsitellä niitä näkökohtia, joita perustuslain esitöissä ja perustuslakivaliokunnan mietintökäytännössä asetetaan perustuslain muuttamiselle. Kuten tässä on jo kuultu, perustuslain muutostarpeita arvioitaessa lähtökohtana on ajatus perustuslain suhteellisesta pysyvyydestä. Perustuslain asemaan valtio- ja oikeusjärjestyksen perusteena ei sovi, että siihen kohdistuu jatkuvia muutoksia. Perustuslain muuttamiseen tulee suhtautua pidättyvästi. Perustuslain muutoshankkeisiin ei pidä ryhtyä päivänpoliittisten tilannenäkymien perusteella, eikä muutoinkaan niin, että hankkeet olisivat omiaan heikentämään valtiosäännön perusratkaisujen vakautta tai perustuslain asemaa valtio- ja oikeusjärjestyksen perusteena. Pidän käsillä olevaa kansalaisaloitetta lähtökohtaisesti ongelmattomana näiden perustuslain muutoksia koskevien linjausten kannalta. Eläinten asema yhteiskunnassa on merkittävästi muuttunut. Eläinten hyvinvointi ja suojelu koetaan entistä tärkeämmäksi niin Suomessa kuin muuallakin Euroopassa ja maailmalla. Aloitteessa ei ole nähdäkseni kysymys perustuslain muuttamisesta eläinten perusoikeuksien turvaamiseksi minkäänlaisten päivän- tai puoluepoliittisten näkökohtien tai tilannenäkymien perusteella. Ylipäätään, sikäli kun nyt olen kyennyt havaitsemaan, niin eläinten asemaan, hyvinvointiin ja suojeluun liittyvät näkökohdat, niiden kehittäminen ja vahvistaminen oikeusjärjestyksessä on ylipäätään asia, jonka kannatus tuntuu läpäisevän suomalaisen puoluekentän ja ylipäätään suomalaisen yhteiskunnan. Vastaavasti sama koskee myös vastustusta, mutta joka tapauksessa tässä suhteessa tässä ei ole mitään päivä- ja puoluepoliittisuuden makua. Tämän keskeisenä pontimena osaltaan on toiminut tämän kansalaisaloitteen Euroopan unionin toiminnasta tehdyn sopimuksen 13 artikla, jonka mukaan unioni ja jäsenvaltiot ottavat eläinten, jotka ovat tuntevia olentoja, hyvinvoinnin vaatimukset täysimääräisesti huomioon, kunnioittaen samalla erityisesti uskonnollisiin rituaaleihin, kulttuuriperinteeseen ja alueelliseen perintöön liittyviä jäsenvaltioiden lakeja ja hallinnollisia määräyksiä sekä tapoja. No, kuten jo kuultiin tässä edeltävien asiantuntijoiden toimesta, Euroopan unionin perussopimus, joka on Euroopan unionin oikeusjärjestyksessä perustuslain luontoista normia-aineesta, tämä SEUT 13 artikla mukaan lukien, se on hyväksytty ja voimaan saatettu Suomessa valtiosäännön mukaisesti. Se on osa Suomen oikeutta, osa Suomen lakia ja myös osa Suomen perustuslakia valtiosääntöisten voimaansaattamisratkaisujensa myötä ja ottaa huomioon myös EU-oikeuden etusijaperiaate kansalliseen oikeuteen nähden. Sitäkin kautta se voidaan sinällään lukea meidän kansallisenkin perustuslain tai valtiosääntöisen normiaineksen alaan. Mutta nyt on kysymys nimenomaan koko ajan siitä, missä määrin nyt nimenomaisesti säännösperusteisesti eläinten asemaan, hyvinvointiin, suojeluun liittyviä näkökohtia pitäisi turvata meidän omassa perustuslaissa sen säännöksissä säännösperusteisesti. EUn perussopimuksen äsken mainittu artikla yhdessä useiden EUn jäsenvaltioiden perustuslakien, viittaan yleisesti nytten Belgian, Itävallan, Luxemburgin, Saksan ja Slovenian perustuslakeihin sekä eräiden muiden maiden perustuslakeihin, kuten Brasilian, Egyptin ja Sveitsin perustuslakeihin, ja liittovaltioissa myös eräiden osavaltioiden, kuten Floridan osavaltion perustuslakiin. Nämä osaltaan havainnollistavat kaikki yhdessä sitä, että myös perustuslain tasoisessa säädöksessä, perustuslain luontoisessa normiaineksessa säännösperusteisesti voidaan eläinten asemaan, hyvinvointiin, suojeluun liittyvistä seikoista säätää. Sen jälkeen, kun tätä aloitetta on aloitettu valmistelemaan, käsittääkseni se on alkanut jo 2010-luvun loppupuolelta, on säädetty laki eläinten hyvinvoinnista perustuslakivaliokunnan myötävaikutuksella. Kyseessä on kuitenkin vain tavallinen laki. Ja muutenkin Suomen tavallisessa lainsäädännössä on eläinten asemaan suojeluun liittyviä seikkoja vahvistettu ja kehitetty
tässä 2010-luvun ja 2020-luvun aikana. Kyseessä on kuitenkin vain tavallisen lain tasoiset eläinten asemaan ja suojeluun liittyvät säännökset. Perustuslain muutoksia on kuitenkin arvioitava itsenäisesti tavallisesta lainsäädännöstä riippumatta ja tavallisen lain säätämiselle ja soveltamiselle valtiosääntöoikeudellisia edellytyksiä asettavana. Tästä näkökulmastakin ei tavallisen lainsäädännön tasoiset kehittämisponnistelut eläinten aseman, hyvinvoinnin, suojelun vahvistamiseksi poista tarvetta perustuslain tasoisille vastaavanlaisille ponnisteluille. Ansaitsee myös maininnan se, joka tässä sinällään jo tuotiin esiin oikeuskanslerin toimesta, että silloin kun perustuslakivaliokunnan myötävaikutuksella säädettiin lakia eläinten hyvinvoinnista, niin silloin perustuslakivaliokunta muun muassa totesi, että on selvää, että eduskunta voi päättää säätää eläimille oikeuksia tai säätää hallituksen esityksestä todetulla tavalla Norjan ja Alankomaiden tavoin eläinten itseisarvosta. Myöskin perustuslakivaliokunta tuossa lausunnossaan vuoden 2022 valtiopäiviltä kiinnitti huomiota muun muassa edellä mainittuun Euroopan unionin toiminnasta tehdyn sopimuksen 13 artiklaan todeten, että unionin jäsenvaltiot ovat sitoutuneet eläinten hyvinvoinnin vaatimusten täysimääräiseen huomioon ottamiseen unionin lainsäädännön täytäntöönpanossa. Perustuslakivaliokunta myös lisäsi, että valtioneuvoston on syytä ottaa sanottu huomioon myös kansallisen perustuslain mahdollisia uudistustarpeita arvioitaessa. Kaiken kaikkiaan en näistäkään lähtökohdista käsin pidä muuta kuin tervetulleena lähtökohtaisesti tätä käsillä olevaa aloitetta. Siinä tosiaan ansiokasta jo itsessään on se, mikä on kansalaisaloitteiden keskeinen yksi tavoitekin, nostaa yhteiskunnallis-oikeudellis-poliittisen keskustelun foorumeille tiettyjä kysymyksiä. Tässä tapauksessa nimenomaan aloite haastaa arvioimaan ja selvittämään eläinten asemaan ja suojelun vahvistamiseen liittyviä kysymyksiä myös perustuslain tasolla. Yksi näkökohta arvioida tätä kansalaisaloitetta on tarkastella sitä, että miten voimassa oleva perustuslain sääntely jo turvaa eläinten asemaan, hyvinvointiin ja suojeluun liittyviä seikkoja. Tässä on jo eduskunnan oikeusasiamiehen tai apulaisoikeusasiamiehen toimesta kuultu yksityiskohtaisesti perustuslain 20 pykälän ympäristövastuu- tai ympäristöperusoikeussäännöksestä, joka on keskeisin ehkä kiinnekohta nyt perustuslain nykysäännöksissä eläinten aseman, hyvinvoinnin ja suojelun liittyvissä kysymyksissä. Perustuslakivaliokunta on nimenomaisesti lausuntokäytännössään todennut myös, että eläinten hyvinvoinnin edistäminen on epäilemättä yhteiskunnallisesti hyväksyttävä ja erittäin painava peruste muun muassa elinkeinovapauden ja omaisuuden suojan rajoittamiseen. Myöskin perustuslain 17 pykälän 3 momentilla saamelaisten oikeuksista alkuperäiskansana omaan kieleen ja kulttuuriin voi varsinkin yhdessä tämän perustuslain 20 pykälän kanssa olla kyky tarjota valtiosääntöinen oikeusperusta sellaisellekin lainsäädäntö- ja muille toimille, jotka ovat tosiasiassa suotuisia porojen ja muiden eläinten sekä kalakantojen kannalta. Vastapainoksi on kuitenkin sit korostettava, että vaikka nyt jo löytää varsinkin perustuslakivaliokunnan lausuntokäytäntö huomioon ottaen voimassa olevasta perustuslain sääntelystä, eritoten juuri tästä perustuslain 20 pykälästä kiinnekohtia eläinten asemaan ja hyvinvointiin ja suojeluun liittyville näkökohdille, on syytä korostaa sitä, että kuitenkin perustuslakivaliokunta on todennut, että eläinten hyvinvoinnin edistämisessä on kysymys ennemminkin eettisesti kestävästä periaatteesta kuin suoranaisesti perusoikeuksien turvaamisesta. Erityisesti perustuslakivaliokunta on perustuslain 10 pykälän 3 momentin kontekstissa, jossa on kysymys kotirauhan suojasta, korostanut sitä, todennut useaan eri otteeseen, että eläinten hyvinvoinnin vaarantamisessa ei ole
kyse perusoikeuksien turvaamisesta perustuslain 10 pykälän 3 momentissa tarkoitetussa merkityksessä. Eli eläinten hyvinvoinnin turvaaminen ei ole sellaisenaan sellainen perusoikeuksien turvaamista tarkoittava seikka, joka antaisi perusteen kotirauhan piiriin kuuluvien tilojen tarkastamiseen eläinten hyvinvoinnin tai pikemminkin kaltoinkohtelun selvittämiseksi ja estämiseksi. Ylipäätään ottaen huomioon perustuslain esityöt, eduskunnan perustuslakivaliokunnan lausuntokäytäntö, voidaan kokoavasti todeta, että nykyisen perustuslain tarjoama suoja eläimille on parhaimmillaankin välillistä, satunnaista, toissijasta sekä välinearvoista. Eläimet eivät ole perusoikeusjärjestelmän ydin- tai edes reuna-alueella, vaan eläinten suojelu on eräänlainen ihmisten perusoikeuksien turvaamisen sporadinen sivutuote tai ulottuvuus. Vaikka esimerkiksi perustuslain 17 pykälän 3 momentti saamelaisten oikeuksista voi yhdessä perustuslain 20 pykälän kanssa olla valtiosääntöisenä oikeusperusteena esimerkiksi Tenojoen lohikantojen suojelulle, välitön perustuslaillinen suojeluobjekti ei tällöin ole niinkään Tenojoen lohi sinänsä, vaan saamelaisten kulttuurimuotoon kiinteästi poronhoidon ja metsästyksen ohella kuuluva kalastus. Eläinten suojelu voi olla myös perusoikeusjärjestelmän kannalta hyväksyttävä peruste rajoittaa elinkeinovapautta tai omaisuuden suojaa, ja tässä mielessä eläimet voivat olla perustuslain kannalta hyväksyttävä suojelukohde, eräänlainen suojeluobjekti, mutta ei kuitenkaan perustuslain turvaamien perusoikeuksien subjekti. Pidän näitä aivan selvinä lähtökohtina voimassa olevan perustuslain sellaisena, kun se näyttäytyy perustuslain esitöiden ja perustuslakivaliokunnan lausuntokäytännön valossa. Perustuslain muutokset tulee tehdä perusteellisen valmistelun ja siihen liittyvän laajapohjaisen keskustelun ja yhteisymmärryksen pohjalta. Minusta on selvää, etteivät kansalaisaloitteet, mukaan lukien käsillä oleva kansalaisaloite, lähtökohtaisesti kovin hyvin sovi perustuslain muutoksen perusteeksi sellaisenaan ja ettei perustuslain muutoshankkeisiin voida ryhtyä vain kansalaisaloitteiden pohjalta. Parhaimmillaankin kansalaisaloite voi kuitenkin toimia pontimena saada vireille perustuslain muutosta koskeva huolellinen ja laajapohjainen valmistelutyö hallituksen toimesta. Pidän ilmeisen selvänä sitä, että perustuslain muuttamiselle käsillä olevan kansalaisaloitteen mukaisesti sellaisenaan ei ole varsinkaan mitään reaalisia edellytyksiä. Ei oikeudellisiakaan, mutta varsinkaan mitään reaalisia edellytyksiä. Mielestäni arvioitavan kansalaisaloitteen tärkeä, ellei tärkein ansio on kuitenkin juuri siinä, että se ravistelee ihmiskeskeistä perusoikeusajatteluamme perusteistaan alkaen sekä haastaa arvioimaan ennakkoluulottomasti perustuslain muutostarpeita eläinten oikeudellisen aseman, hyvinvoinnin ja suojelun kehittämiseksi ja vahvistamiseksi perustuslain tasolla. Perustuslakivaliokunta epäilemättä päätyi mietinnössään esittämään aloitteen hylkäämistä ja pitää sitä tarpeettomana ja epätarkoituksenmukaisena. Kannustan kuitenkin perustuslakivaliokuntaa suhtautumaan kansalaisaloitteeseen ainakin sikäli valtiosääntöoikeudellisesti myötäsukaisesti, että valiokunta sisällyttäisi mietintöönsä lausumaehdotuksen siitä, että valtioneuvosto ryhtyy ilman aiheetonta viivytystä sellaisen perustuslain muutoksen valmisteluun, joka tähtää eläinten aseman ja suojelun vahvistamiseen perustuslaissa. Kiitos. Kiitoksia. Professori Viljanen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valiokunnan jäsenet. Valiokunta on pyytänyt arvioimaan tätä kansalaisaloitetta erityisesti siltä kannalta, että siinä ehdotetaan säädettäväksi eläinten perusoikeuksista perustuslain ei-tavallisen lain tasolla. Kuten voimassa olevan perustuslakimme esitöissä todetaan, perustuslain luonne ja sisältö ovat varsin vakiintuneen
yhteiskunnallisilta ja valtiollisilta oloiltaan Suomeen vastaavissa eurooppalaisissa demokratioissa. Perustuslain tasoisella säädöksellä säädetään näissä maissa valtion itsenäisyydestä sekä valtion rakenteiden ja yksilön oikeusaseman perusteista. Edelleen perustuslain esitössä todetaan, että suomalainen valtiosääntöperinte korostaa perustuslakia oikeudellisesti velvoittavana asiakirjana. Sen mukaan perustuslakiin ei oteta pelkästään julistuksenomaisia säännöksiä, ja perustuslain säännösten sekä valtiollisen todellisuuden tulee vastata toisiaan. Perustuslaki poikkeaa muista laista siinä, että se muodostaa kehyksen koko oikeusjärjestykselle. Perustuslain tulee olla mahdollisimman selkeä ja ymmärrettävä kaikille kansalaisille. Heidän tulee saada perustuslaista riittävästi tietoa poliittisen järjestelmän toiminnasta ja oman oikeusasemansa perusteista. Nykyistä perustuslakia laadittaessa otettiin sisällölliseksi lähtökohdaksi vaatimusta julkisen vallan käyttöä sekä julkisen vallan ja yksilön välisiä suhteita koskevat valtiolliset perusratkaisut ilmenevät kattavasti perustuslaissa. Sinänsä ajatus eläinten oikeuksien huomioon ottamisesta perustuslain tasolla ei ole täysin uusi, kuten tässä on tullut aikaisemmissa puheenvuorossakin esiin. Vaikkakin kansalaisaloitteessa tämä ajatus esiintyy aivan toisessa mittaluokassa kuin aikaisemmin. Eläinten oikeuksien nykyisin valtiosääntöinen kiinnekohta perustuslain 20 pykälän 1 momentissa siltä osin, kun on kysymys luonnonvaraisista eläimistä. Säännöksen esitöiden mukaan sen tarkoittama vastuu kohdistuu sekä muun muassa elolliseen luontoon, siinä mainitaan erikseen eläimet ja kasvit. Suomessa on voitu perustuslain estämättä säätää pitkällekin menevistä eläinten suojelutoimista tavallisella lailla, kuten ilmenee perustuslakivaliokunnan myötävaikutuksella säädetystä laista eläinten hyvinvoinnista. Kyseisen lain säätämisvaiheessa antamassa lausunnossa perustuslakivaliokunta viittaa itse Lissabonin sopimukseen ja siinä vahvistettuun Euroopan unionin toiminnasta tehdyn sopimuksen 13 artiklaan, jonka mukaan unionin jäsenvaltiot ottavat eläinten, jotka ovat tuntevia olentoja, hyvinvoinnin vaatimukset täysimääräisesti huomioon kunnioittaen samalla erityisesti uskonnollisiin rituaaleihin, kulttuuriperinteeseen ja alueelliseen perintöön liittyvien jäsenvaltioiden lakeja ja hallinnollisia määräyksiä sekä tapoja. Tässä nyt ehkä on syytä todeta, että vaikka tämä sopimus Euroopan unionin toiminnasta onkin EU-oikeudessa luonteeltaan konstitutionaalinen, ei sen yleinen kirjoittamistapa kuitenkaan vastaa kansallisia perustuslakeja, vaan kyse on kansainvälisen järjestön toiminnan perusteiden vahvistamista valtiosopimuksella. On huomionarvoista, että Euroopan unionissa ei eläinten oikeuksille annettu erityistä asemaa osana perusoikeusjärjestelmää, mikä käy ilmi esimerkiksi siitä, että eläinten oikeuksia ei mainita Euroopan unionin perusoikeuskirjassa. Kansallisista perustuslaista on löydettävissä joitakin esimerkkejä eläinten oikeuksien perustuslain tasoista sääntelystä. Selkein esimerkki Euroopan unionin jäsenvaltioiden osalta on Saksan perustuslaki, johon lisättiin vuonna 2002 uusi 20a-pykälä. Se säännös on kirjoitettu eläinten oikeuksien sijasta valtion vastuuksi huolehtia tulevien sukupolvien elinolosuhteista ja eläimistä. Se on sijoitettu perusoikeusluvun sijasta liittovaltio- tai osavaltioita koskevaan toiseen lukuun. Artiklan kirjoittamistapa on myös varsin tiivis, rinnastuen tältä osin ehkäpä juuri Suomen perustuslain 20 pykälän 1 momentin kirjoitustapaan. Toisena esimerkkinä Länsi-Euroopan valtioiden perustuslaista, jossa eläinten suojeluaspekti on otettu huomioon, voidaan mainita Sveitsin Valaliiton perustuslaki vuodelta 1999, jonka 8 artiklaan sisältyy nimenomainen eläinten suojelua koskeva säännös. Tämäkään säännös ei rinnastu perusoikeussääntöön, vaan siinä on kyse liittovaltion eläinten suojelua koskeva tehtävän määrittelystä, eli tavallaan liittovaltio-osavaltioiden välisestä tehtävänjaosta. Esimerkiksi muissa Pohjoismaissa ei eläinten oikeuksista ole säädetty perustuslain tasolla. Kansalaisaloitteessa tehty ehdotus erillisen eläinten perusoikeuksia koskevan luvun ottamista perustuslakiin menee ymmärtääkseni olennaisesti pidemmälle eläinten oikeuksien valtiosääntöissä määrittelyssä kuin yksikään kansallinen perustuslaki tähän mennessä. Enimmilläänkin länsi-eurooppalaisissa perustuslaissa eläinten suojelu on otettu huomioon vain yksittäisissä perustuslain säännöksissä ja niissäkin ainoastaan julkisen vallan velvollisuutena suojella eläimiä, ei eläinten perusoikeuksina. Eurooppalainen perustuslain tasoinen sääntely, jos siitä ylipäätään on, ei rinnasta ihmisten ja eläinten oikeuksia toisiinsa nyt kansalaisaloitteessa ehdotetulla tavalla. Pidän nykyisen
Vuonna 2000 voimaan tulleen perustuslakimme perusratkaisuja siihen otettujen säännösten ja systematiikan osalta edelleen kestävinä. Nykyinen perustuslakimme on modernin länsimaisen demokratian perustuslaki, jossa on kattavasti säädetty valtiollisista perusratkaisuista sekä yksilön ja julkisen vallan välistä suhteista. Korostan myös sitä seikkaa, että perustuslakimme rakentuu laajalle kansalliselle yhteisymmärrykselle valtiosääntömme perusteista. Tämän seikan huomioon ottaminen on tärkeää myös perustuslain muutostarpeita arvioitaessa. Pidän ilmeisenä, että kansalaisaloitteessa ehdotetulle eläinten perusoikeuksia koskevalle sääntelylle ei ole löydettävissä samanlaista kattavaa yhteisymmärrystä suomalaisessa yhteiskunnassa kuin on ollut kansallisen perusoikeussääntelyn ja muiden perustuslain perusratkaisujen takana. En käy yksityiskohtaisesti arvioimaan kansalaisaloitteeseen sisältyviä ehdotuksia perustuslain uusiksi pykäliksi. Ne ovat mielestäni kauttaaltaan varsin raakilemaisia. Otan kuitenkin esille muutaman yleisen näkökohdan. Kansalaisaloitteen ehdotus poikkeaa olennaisella tavalla vuonna 2000 säädetyn perustuslakimme systematiikasta, käsityksestä perustuslain aineellisesta sisällöstä sekä kirjoittamistavasta. Ehdotuksen sisältää hyvin perustavanlaatuisia muutosehdotuksia oikeusjärjestykseemme. Tällaisena voidaan pitää esimerkiksi säännöstä eläinten asianosaiskelpoisuudesta ja eläinten puhevaltaa käyttävistä ja niiden laillisista edustajista. Ymmärtääkseni tämä säännös muuttaisi fundamentaalisella tavalla oikeuskelpoisuutta ja oikeustoimikelpoisuutta koskevaa nykyistä oikeustilaa. Ehdotuksen sisältyy myös yleinen eläinten perusoikeuksien rajoituslauseke, joka on kirjoitettu itse asiassa tiukemmin kuin perustuslakivaliokunnan käytännössä muodostunut perusoikeuksen yleisten rajoitusedellytysten doktriini. Siinä tämä rajoituslauseke sallisi nimittäin eläinten perusoikeuksien rajoittamisen ainoastaan silloin, kun se on välttämättä ihmisten tai eläinten perusoikeuksien turvaamiseksi, kun perusoikeus yleinen rajoitusedellytysten testihän mahdollistaa perusoikeuksien rajoittamisen myös muiden painavien yhteiskunnallisen tarpeiden toteuttamiseksi. Ylipäätään kansalaisaloitteen sisältyviä perustuslain muutosehdotuksia jää oikeudellisella merkitykseltään ja oikeusvaikutuksiltaan epäselväksi. Ehdotetut perusoikeuksien määritelmät ovat merkittävän epämääräisiä. Ehdotetun sääntelyn toteutuessa oikeustila muodostuisi käsityksen mukaan ennalta arvaamattomaksi, kun otetaan vielä huomioon ehdotus eläinten asianosaiskelpoisuudesta. Perustuslain tasoisen sääntelyn suhde voimassa olevan eläinten hyvinvointia koskevaan lainsäädäntöön ei avaudu kansalaisaloitteen perusteella. Ilmeistä on esimerkiksi, että ehdotetun muutoksen toteutuessa lainsäädännön valtiosääntöoikeuden arviointiperuste muuttuisi olennaisella tavalla, jos lakiehdotuksella katsottaisiin olevan jonkinlaista yhteyttä tai vaikutusta eläimiin. En pidä tällaista eläinten perusoikeuksien valtiosääntöoikeudellistamista valtiosääntöpoliittisesti toivottavana tai perusteltuna kehityksenä. Perustuslain muuttamiselle voisi olla tarvetta esimerkiksi tilanteessa, jossa perustuslaista löytyy selvä aukko, eli siinä ei ole säädetty jostakin valtiojärjestyksen perusteisiin liittyvistä kysymyksistä riittävällä tavalla, tai jos perustuslaki osoittautuu joltakin osin selvästi vanhentuneeksi. Tällainen tilanne voisi olla kyseessä nyt käsiteltynä olevassa sääntelykontekstissa silloin, jos perustuslain sääntely muodostuisi esteeksi eläinten hyvinvoinnin edistämiseen ja eläinten suojelun tähtäävän lain säätämiselle. Varsin tuore perustuslakivaliokunnan myötävaikutuksella säädetty laki eläinten hyvinvoinnista osoittaa kuitenkin selvästi, että sellaisen eläinten hyvinvointiin tehtävän lain säätämisellä, joka asettaa ihmisille ja heidän toiminnalleen hyvin pitkälle meneviä eläinten kunnioittavaa ja hyvää kohtelua koskevia velvoitteita ja rajoituksia, ei ole nykyisinkään valtiosääntöistä estettä. Jos eläinten oikeuksia haluttaisiin nykyistä vahvemmin suojata perustuslaissa, tulisi tällaisen sääntelyn joka tapauksessa noudattaa yleistä perustuslain säännösten kirjoittamistapaa ja sille tulisi olla osoitettu selkeä normatiivinen sisältö ja tarve. Tällaiselle sääntelylle sopivan systemaattisen sijainnin voisi tarjota juuri esimerkiksi tämän nykyisen perustuslain 20 pykälän ympäristöperusoikeussäännös, jossa saattaisi olla mahdollista nykyistä vahvemmin tuoda esiin julkisen vallan eläinten hyvinvoinnin turvaamistehtävää. Ihmisen perusoikeuksia koskevalla perustuslain sääntelyllä on valtiosääntökokonaisuus aivan perustavanlaatuinen merkitys. Perustuslaki ilmentää ajatusta eräänlaista yhteiskuntasopimuksesta, jolle valtion olemassaolo ja oikeutus perustuvat.
Tältä osin olennaista on se, että valtiollinen vallankäyttö nojaa kansalaisten sille antamaan valtuutukseen ja että valtio turvaa ihmisten keskeisimmät oikeudet ja pidättäytyy itse loukkaamasta niitä. Perustuslain tehtävä on juuri määritellä perusoikeusluvussa nämä keskeisimmät oikeudet. Vaikka keskustelu eläinten oikeuksista on sinänsä tärkeää, pidän länsimaisen valtiosääntötradition huonosti soveltuvana kansalaisaloitteesta ilmenevää ihmisten ja eläinten perusoikeuksien rinnasteisuutta. Pidän myös kokonaan erillisen perustuslain luvun antamisen eläinten oikeuksia koskeville säännöksille perustuslain kokonaisuuden kannalta selvästi ylimittaisena. Näillä perusteilla olen päätynyt siihen, ettei valtiosääntöisiä edellytyksiä perustuslain muuttamiseen kansalaisaloitteen pohjalta ja siinä ehdotetulla tavalla ole olemassa. Ehdotus merkitsi käsityksen mukaan merkittävää poikkeamista suomalaisesta valtiosääntötraditiosta sekä perustuslain kirjoittamistapaa, systematiikkaa ja sisältöä koskevista perusratkaisusta ja johtaman toteutuessaan oikeudellisen ennakoitavuuden vaarantumiseen. Kiitos. No niin, kiitoksia. Kiitos paljon aloitteen tekijöille ja asiantuntijoille näistä lausunnoista. Ja nyt avaan keskustelun ja mahdollisuuden valiokunnan kysymyksille, joita varmasti herää. Edustaja Diarra aloittaa. Kiitos puheenjohtaja. Kysymys koskee sekä asiantuntijoita sekä sitten... Laitatteko sen mikin päälle? Niin Anteeksi puheenjohtaja. Kiitos ensinnäkin aloitteiden tekijöille tästä aloitteesta ja myös asiantuntijoille asiantuntijalausunnoista. Minulla on tässä 3 erillistä kysymystä ja luen ne kaikki tässä putkeen ja sitten pyydän, että kirjoitte ylös, että sitten voitte vastata. Ensimmäinen kysymys on se, että mitä muutoksia eläinten perusoikeuksien lisääminen perustuslakiin edellyttäisi muissa lainsäädännössä ja mihin kaikkeen vaikutukset ulottuisivat. Esimerkiksi turkistarhaukseen ja tuotantoeläinten asemaan, miten vaikuttaisi näihin. Sitten toinen kysymys on se, että kansainvälisesti tässä lueteltiin aika monia maita, missä on tehty ainakin julistuksenomaisia eläinten oikeuksiin liittyviä lisäksiä perustuslakiin, niin miten tämä teidän esittämä kokonaisuus poikkeaa sitten näistä, ja onko jotain muita kansainvälisiä esimerkkejä, että mikä olisi lähimpänä tätä teidän tekemäänne esitystä. Ja sitten kolmantena on kysymys siitä, että minkä takia juuri perustuslain muutoksien kautta olisi teidän mielestä hyvä edetä tämän tärkeän asian kanssa, ja mitä muita keinoja meillä voisi olla eläinten aseman vahvistamiseksi oikeusobjekteina. Kiitos puheenjohtaja. No niin, kiitos. Siinä oli sen verran monta kysymystä, että annetaan näihin vastausmahdollisuus aloitteen tekijöille. Ja pyydän teitäkin laittamaan siitä sen mikrofonin päälle. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia ensinnäkin muille asiantuntijoille ja edustaja Diarralle. Ensimmäinen kysymys liittyy, että mitä muutoksia tämä edellyttäisi muussa lainsäädännössä, niin kysehän on sinänsä samalla tavalla kuin jos mietitään, miten meidän oma perusoikeusjärjestelmä uudistettiin 90-luvulla, niin siinä tuli jonkun verran sellaisia suoria muutoksia, mutta aika paljon ne muutokset tavallaan pikkuhiljaa harkinnan kautta ripotellen tulivat mukaan meidän niin tavalliseen lakiin. Ja jos me otetaan tuo turkistarhaus esimerkiksi, niin sinänsähän tuo ehdotus ei suoraan kiellä turkistarhausta, mutta kuten muunkin eläinten käytön, se asettaa sille tämmöisen välttämättömyysharkinnan. Eli siis jos me voidaan eläinten perusoikeuksien näkökulmasta argumentoida, että esimerkiksi näiden turkiseläinten elämän riistäminen on välttämätöntä vaikkapa jonkun ihmisen suojaamiseksi, niin tällöin se edelleen olisi hyväksyttävää, mutta se edellyttäisi välttämättömyysharkintaa. Ja oletettavasti tämä tapahtuisi silleen pikkuhiljaa vuosien varrella, että olisi ennen kaikkea niin lainsäätäjälle tällainen toimeksianto. Sitten kysytte, että miten tämä poikkeaa muista maista ja onko jotain maata, mikä on lähimpänä, niin tosiaan useassa Euroopan maassa on säädetty tällaisia yleisluontoisempia eläimiä suojaavia pykäliä. Ja niistä ehkä tavallaan lähimpänä voisi ehkä sanoa olevan tämä Sveitsin valaliitto siinä mielessä, että vaikka professori Vilén tuossa totesi, että siellä on tämmöinen lainsäädäntövaltaan liittyvä pykälä, mutta siellä on myöskin tämmöinen eläinten arvokkuuteen liittyvä pykälä, joka ehkä vastaa meidän itseisarvoa. Tietysti mielessä voisi sanoa, että se menee ehkä pisimmälle. Mutta sitten jos mennään Euroopan ulkopuolelle, niin ehkä hiukan yllättäen, niin varmaankin vahvin esimerkki löytyy itse asiassa Brasiliasta, koska Brasiliassa on tämmöinen yleisluontoinen pykälä, mutta siitä on itse asiassa johdettu tietyn asteen asianosaiskelpoisuus eläimille, eli varsinkin lemmikkieläimet voivat olla Brasiliassa tietyssä tilanteessa oikeusjuttujen osapuolina. Ja jos nyt perustuslakivaliokunta päätyisi esittämään, että tässä
esitetään jotain yleisluontoisempaa pykälää tai lisäystä perustuslakiin, niin siinä olisi tärkeää turvata sekä tämä niin kuin aineellinen puoli, eli se eläinten suoja, mutta myöskin nämä oikeusturvakysymykset. Eli esimerkiksi asianosaiskelpoisuus, tai kuten professori Mäntylä esitti, niin mahdollisesti joku muu tapa edustaa eläintä, tehdä valituksia eläinten puolesta, vaikkapa sitten koe-eläinlainsäädännöstä, kuten professori Mäntylä tuossa esitti. Haluatko Birgitta ottaa kantaa tuohon viimeiseen kysymykseen koskien perustuslain muuttamista? Tai miksi perustuslain muutos ja mitä muita vaihtoehtoja? Joo. No mä ehkä puhun enemmän en niin juridisesti, vaan poliittisesti, koska tämä on nyt mietintöasia. Niin mä haluaisin tuoda esille myös sen, että todellisuus, eläinten todellisuus ja meidän ihmisten todellisuus osoittaa sen, että tavallisen lainsäädännön tasolla eläinsuojelulaki tai nyt sitten laki eläinten hyvinnästä, me ei päästä kiinni niihin ongelmiin, joita me yhdessä jaetaan yhteiskunnassa, koska se käyttötapa, eläinten käyttötapa, mikä nykyään on laillista, kiinnittyy vahvasti ilmastokriisiin, lajikatoon ja muihinkin isoin yhteiskunnallisiin kysymyksiin. Eli mun mielestä keskeistä koko tässä keskustelussa on se, että mistä on kyse ja siitä, että meidän on pakko jollain tavalla muuttaa meidän suhdetta muihin tunteviin olentoihin. Ja sen takia eläinten todellisuus ja meidän ihmisten todellisuus osoittaa se, että me ei päästä kiinni niihin ongelmiin. Kyse ei ole pelkästään termeistä tai käsitteistä tai periaatteista, vaan siitä todellisuudesta, missä me eletään. Ja sen takia tämä perustuslakimuutosehdotus on nyt laitettu alulle niin, että me saataisiin tätä keskustelua aikaan, että mitä perustuslain tasoista muutosta tarvitaan, jotta me päästään kiinni näihin meitä kaikkia uhkaaviin kysymyksiin, eksistensiaalisiin kysymyksiin. Ja se on selvää, että tällä haetaan muutosta ihmisen suhtautumiseen muihin tunteviin olentoihin ja meidän käyttäytymiseen. Muutenhan muutoksella ei olisi mitään tarvetta. Ja sen takia mitä suurimmalla syyllä, niin mielestäni olisi tärkeää pohtia sitä, että sitä yhteiskuntamuutosta, mitä on tarve saada aikaiseksi ja ottaa mallia niistä esimerkkeistä muista maista, joista tämä perustuslakimuutosehdotus on tehty, mutta jo todettu, että se ei ole saanut aikaan sitä muutosta, mitä on tarvetta saada aikaan. Kiitos. Edustaja Kiljunen. Puheenjohtaja, tämä on poikkeuksellisen mielenkiintoinen perustuslakivaliokunnan kuuleminen ja kosketellaan jotain sellaista teemaa, joka menee jo hyvin pitkälle siitä, mikä käsitys meillä on elämästä. Ja täällä käytettiin useissa puheenvuoroissa termiä eläimet ovat elämästä tuntoisia olentoja. Minusta se on hieno muotoilu, sisällään pitää sen ison merkittävän tekijän siitä, että elämästä tuntoisuus tai vielä tarkemmin sanottuna tämä tietoisuuden taso tästä tunnosta vaihtelee tietysti eläin- ja olentolajista, otetaan tarkemmin vielä olentorajuista riippuen. Ihmisellä se tietoisuustaso on ilmeisestikin, ainakin tässä olemassa olevassa ympäristössä, josta me aistimme, niin pisimmällä, mutta kun katsoo aikaa taaksepäin ja eteenpäin ja kun otetaan riittävän pitkiä perspektiivejä, niin tämä tuntoisuuden taso tulee myöskin jatkossa muuttumaan myöskin tällä olennolla, joka on ihminen tällä hetkellä. Siinä mielessä tämän teeman esiin nostaminen on poikkeuksellisen arvokasta ja tässä tuli myöskin esille eräissä puheenvuoroissa se, että tällä saattaisi olla myöskin perustuslaillistakin merkitystä. Ja sen takia mä jäin kysymään, nyt tulee mun kysymyksiin, halusin tämän johdannon vaan sen takia, että me ymmärtäisimme tämän syvyyden, niin haluaisin pohdiskella sitä, että minkälaisia kansainvälisiä esimerkkejä, niitä luoteltiin tässä jo, on meillä ollut olemassa, ja oliko se Ojanen, joka erityisesti toi esille sen, että perustuslakivaliokunta voisi passuksen tähän laittaa perään, että tässä voisi pyytää hallitusta valmistelemaan
muutosta siitä kulmasta, että tämä eläimien oikeus tuntoisina olentoina niin huomioitaisiin paremmin. Ja nyt jäin kysymään Ojaselta ehkä ja muiltakin, missä maissa olisi on teidän mielestänne käytössä pisimmälle mennyt malli siitä, joka voisi olla tämän passuksen niin kuin perusteena, että me voitaisiin katsoa, että ainakin näin pitkälle jossakin maassa on menty. Tietysti kannattaa muistaa, että Suomi antoi ensimmäisenä maana naisille kaikki täydet poliittiset oikeudet, siis myöskin oikeudella olla ehdokkaana ja ainoastaan äänestäjiä. Uusseelanti oli ensimmäinen maa. Me olemme olleet luovia tässä oikeuksien takaamisesta elämästä tuntoisille olennoille nimeltä ihminen. Jäin tätä nyt kysymään tässä. Niin, professori Ojanen voi aloittaa ja muut asiantuntijat sitten kommentoida kysymystä, jos haluavat, kun oli kohdennettu kysymys. Olkaa hyvä. Puheenjohtajan lausunnossani yleisesti viittasin useiden maiden perustuslakeihin. Ehkä nyt, jos niistä joutuu poimimaan esimerkkejä, niin kuin missä mennään pisimmälle, niin Sveitsi on ehkä nyt sellainen maa sitten ja sen perustuslaki. En omassa lausunnossani saati puheenvuorossani käynyt sitä tarkemmin pohtimaan, että miten Suomen perustuslaissa mahdollinen eläinten aseman hyvinvoinnin ympärille menevä sääntely pitäisi toteuttaa. Yksi mahdollisuus on varmasti se, tai harkinnan-arvoinen on se, että sitä ympäristöperusoikeussäännöstä pykälää 20 tarkistettaisiin siihen tehtävällä lisäyksellä, mutta siinä on tietenkin sitten se kysymys, että tässähän nyt haetaan sitä, että sieltä perusoikeussääntelyjen joukosta eläinten asemaan liittyvä kysymys tulisi riittävän painokkaasti esiin ja siinä mielessä se saattaa ansaita sitten omankin ihan erillisen jonkinlaisen perustuslain säännöksen, jolloin sitten esikuvia voi tosiaan hakea sieltä eräiden muiden maiden perustuslaista. Ja Sveitsi on ehkä nyt se etunenässä sitten. Mutta pitäisin nyt niin kuin jonkinlaisena inspiraation lähteneen edelleen, vaikkei sitä nyt sellaisenaan voi kopipastata, niin tätä Euroopan unionin perussopimuksen asianomaista artiklaa. Kiitos. Haluavatko muut oikeusoppineet kommentoida tätä? Apulaisoikeusasiamies ja sitten Mäntylä. Kiitos puheenjohtaja, kiitos molemmille edustaja Diarralle ja Kiljuselle. Toteaisin lyhyesti, että tämä on paljolti myös kysymys siitä, että minkälainen niin kuin valtiosääntökulttuuri ja valtiosääntöperinne on. Meillä on muun muassa, kun täällä on mainittu tämä turkistarhaus, niin Liettuan perustuslakituomioistuin on arvioinut turkistarhauksen kieltävää lainsäädännön perustuslainmukaisuutta ja siinä todennut tämän, että eläimillä on oikeuksia, jolloin se on tullut niin kuin, että voi olla, että se tulee niin kuin perustuslain tulkintakäytännön kautta tämä eläinten turva. Sitten meillä on tämmöinen kansainvälinen esimerkki, jonka haluaisin ehkä nostaa tähän keskustelussa, että Panamassa merikilpikonnien suojelusta annettu laki turvaa näiden merikilpikonnien oikeudet, vapauden liikkua ja vapauden elää saastumattomassa ympäristössä ja ikään kuin oikeuden siihen, että ne ranta-alueet ei oteta muuhun käyttöön ja niin edelleen. Eli myös sitä pidetään hyvin niin kuin merkittävänä ja sitovana ja velvoittavana lainsäädäntönä, vaikka se ei ole perustuslain tasolla säädetty. Et voi olla myös niin, että saadaan sitä velvoittavuutta aikaan tavallisella lainsäädännössä. Haluaisin nyt tässä vaan viitata siihen, että mitä mainitsin tuossa lausunnossanikin, että perustuslain muutoksen niin kuin valmistelun yksi merkitys on tietenkin siinä, että kun se huolellisesti katsotaan, mikä tähän meidän valtiosääntöiseen kehykseen on niin kuin paras mahdollinen malli ja siinä tietenkin näiden kansainvälisten esimerkkien ja niiden, niin kuin, miten niitä on toimeenpantu ja sovellettu, niin sen tarkastelu olisi tärkeää. Professori Mäntylä.
Lyhyt kommentti vain liittyen tuohon näihin esimerkkeihin ja nimenomaan eurooppalaisella tasolla, niin Belgiassa on siis ehkä vahvimmin seurattu sitä SEUT 13 artiklaa, jossa todetaan perustuslaissa nämä eläimet tuntevina olentoina ja niiden suojaaminen. Että lähinnä muissa eurooppalaisissa esimerkkeissä on sitten se hyvinvointi ja turvaaminen tuotu esille, mutta tuo tuntevat olennot on siellä nimenomaan Belgiassa mainittu. Kiitos. Professori Viljanen. Joo, tässä on pitkälti kysymys siitä, että silloin kun perustuslakia muutetaan, niin sen muutoksen vaikutukset pitäisi olla hyvin selviä. Ja ei voi olla niin, että me myöhemmin ilmenee sitten, tullaan niin kuin tavallaan törmäytetään sitten muuta lainsäädäntöä, esimerkiksi perustuslakivaliokunnan arviossa sillä tavalla, että meillä on tämmöinen pykälä nyt. Ja tämä on niin kuin ehkä merkittävä puute, että tässä kansalaisaloitteessa ei ole tehty sellaista arviointia. Tämä turkistarhaushan voi sanoa siltä, että perustuslakivaliokunta on käsitellyt sitä asianomaisen kansalaisaloitteen yhteydessä. Ja itse asiassa sitä voidaan lukea niin sitä perustuslakivaliokunnan kannalta, jo nykyisin perustuslakivaliokunta ei sulje pois sellaisen lainsäädännön säätämisen mahdollisuutta, jossa turkistarha kielletään, kunhan elinkeinonharjoittajien annetaan riittävän pitkä siirtymäaika ja huolehditaan mahdollisesti omaisuuden menetyksestä aiheutuvista korvauksista. Eli tämäkään hanke ei ole sellainen jossa jota jo nykyisin voimassa olevan peruslainsäädännön valossa ei voitaisiin toteuttaa, mutta on aivan selvää, että hyvin pian, jos tällainen perustuslain uudistus, jossa tulee erityisesti niin erilaiset keskustelut turkistarhauksen, koe-eläinten ja muiden kysymysten eläinten käyttämisen erilaisen tarkoituksen, se aktuaalisuus, ne tulisi aivan uudella tavalla arvioitavaksi ja silloin jouduttaisiin, jos me ei tiedetä, mitä perustuslaissa tarkoitetaan, niin ennakoida sitä, sen soveltamisalaa, niin ollaan aikamoisessa ongelmassa. Kiitos. Kiitos. Ja oikeuskansleri. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tässä oikeastaan professori Viljanen sanoi aika paljon siitä, mutta palaan siitä, mitä ajattelin itsekin tässä vielä lisätä. Edustaja Kiljusen kysymykseen sanoisin, että vaikka itsekin nostin tämän Saksan perustuslain ikään kuin yhden esimerkin, niin keskeistä olisi juuri tehdä tällaista aika kattavaa oikeusvertailua sen arvioinnin pohjaksi, ei niinkään ikään kuin osoittaa tässä asian käsittelyvaiheessa jotakin yksittäistä säädöstä, vaan huolellinen perustuslain valmistelu edellyttäisi sitä, että vähintäänkin sellaisiin samanlaisen oikeusperinteen jakavien valtioiden perustuslakeihin tutustuttaisiin tältä osin ja lisäksi esiteltäisiin niitä implikaatioita, mitä ne säännökset on aiheuttanut sitten oikeuskäytännössä. Koska esimerkiksi tämä saksalainen esimerkki osoittaa, että se on aika toisen tyyppiseen säännökseen istutettu tämä eläinten oikeus, mutta se on kuitenkin siinä käytännössä saanut ihan erilaisen merkityksen. Ja siellä tämä linkittyy myös tulevien sukupolvien oikeuksiin, joka on toinen sellainen keskustelu tässä näiden eläinten oikeuksien rinnalla, joka myös todennäköisesti aikanaan tulee tuottamaan jonkun näköisen tällaisen perustuslain tarkastelutarpeen ehkä, tai oletan, että se tulee vielä jossain vaiheessa nousemaan niin kuin tällaiseen listaan, että tulisiko perustuslaki jotenkin nimenomaisesti mainita myöskin vaikka tulevien sukupolvien oikeuksista jotakin. Kiitos. Kiitoksia. Sitten itsellä on kaksi kysymystä, joista ensimmäinen menee oikeusoppineille ja itse asiassa esitinkin sen tuossa avauspuheenvuorossani. Suomalaisessa valtiosääntöoikeuden teoriassa on käyty jossain määrin, ei ehkä riittävästi, mutta jossain määrin keskustelua demokratian ja ihmisten perusoikeuksien välisestä suhteesta. Kriittisiä kantoja perusoikeuksien enemmistödemokratiaa rajoittavasta luonteesta on esittänyt ainakin Jääskinen, ja olen ymmärtänyt, että tällaista välittävää kantaa taas sitten professori Viljanen ja Tuori ainakin, ja professori Viljanen viittasi tuossa omassa puheenvuorossaan tällaiseen perusoikeuksien ikään kuin konstitutiiviseen luonteeseen suhteessa demokratiaan, siis nimenomaan ihmisten perusoikeuksien suhteesta
No nyt kuitenkin, vaikka tällainen välittävä kanta siis hyväksyttäisiin, että demokratia ja perusoikeudet on ikään kuin samaa valtiosääntöistä ratkaisua ja osa sitä, niin eläinten perusoikeuksilla ei liene tällaista konstitutiivista suhdetta demokratiaan. Joten mun kysymys on, että miten eläinten perusoikeudet olisi oikeutettavissa demokratian ja enemmistöperiaatteen kannalta. Eli vähän tällainen teoreettisempi kysymys. Sitten mun toinen kysymys menee aloitteen tekijöille. Eli tässä asiantuntijat kertoivat, että perustuslakivaliokunta on lausunnossaan, joka koskee eläinten hyvinvointilakia, todennut, että lainsäätäjän harkintavaltaan kuuluu se, että eläinten oikeuksista ja itseisarvosta voidaan säätää tavallisella lailla. Niin mikä on se ongelma, jota siis demokraattinen enemmistö ei ole pystynyt ratkaisemaan tavallisella lailla, mitä tulee eläinten oikeuksiin? Ja siis nyt mun kysymys koskee nimenomaan sitä, että mitä se enemmistö ei ole voinut tehdä. Siitähän voidaan keskustella, että miten eläinten oikeuksia tai asemaa pitäisi parantaa, mutta se on niin kuin demokraattisen debatin aihe. Mutta mitkä on ne ongelmat tai rajoitteet, joita tavallisella lailla ei ole Suomessa voitu ratkaista, siis perustuslaista johtuvista rajoitteista johtuen. Joo, mutta kukas oikeusoppineista, jos vaikka kuka haluaisi aloittaa? Professori Viljanen. Joo, arvoisa puheenjohtaja, aina kun perustuslaissa säädetään jostakin, niin samallahan rajoitetaan eduskunnan yksinkertaisen enemmistön mahdollisuus päättää jostakin kysymyksestä. Tämä on minusta sellainen taustaseikka, joka on otettava huomioon silloin, kun perustuslakiin ehdotetaan täydennyksiä. Jos puhutaan nyt ihmisten perusoikeuksista, niin se perusoikeus viittaa äärimmäisen tärkeisiin, yksilölle tärkeisiin oikeuksiin. Ja sille voidaan löytää minusta legitiimi peruste myöskin siinä, että ihmiset eivät ole, ennen puhuttiin hallintoalamaisia, ihmiset eivät ole alamaisia, vaan koko valtio rakentuu ihmisten varaan, jolloin myöskin se valtio tulee kunnioittaa ihmisten oikeuksia ja myöskin vähemmistöjen oikeuksia. Mä vierastan tätä saman erittäin tärkeän termin ja perusajatuksen sisältyvän perusoikeustermin siirtämistä eläinten yhteyksiin juuri näistä syistä. Ja ennakoin myöskin sitten oikeastaan omassa lausunnossa yksi kysymys on, että mitä tämä merkitsee sitten tavallisen lainsäätäjän kompetenssin kannalta, ja se jää epäselväksi, että mitkä sellaiset. On selvää, että perustuslain idea on se, että perustuslakiin otettavat asiat rajoittavat tavallisen lainsäätäjän kompetenssia, ja nyt jää epäselväksi, että mitkä sellaiset asiat, jotka nykyisin voitaisiin säätää tavallisella lailla, niin kuin estyisivät. Ja tämä on se keskustelu, jota minusta pitäisi tämmöisessä yhteydessä käydä ennen kuin ruvetaan perustuslakia muuttamaan. Pitäisi olla aika selkeä näkemys, mitä tämä estää. Mitä sellaista, mikä nykyisin on sallittua, tämä estää. Ja toisaalta niin kuin myöskin se lisäarvo, mikä tässä pitäisi olla, että kyllä minusta kun katsoo meidän eläinsuojelulainsäädännön kehitystä aina tämän lakien eläinten hyvinvoinnista alkaen, niin siinä on tapahtunut valtavia kehitysaskeleita. Tämä on aika pitkälle menevää sääntelyä nykyisin ja rajoittaa merkittävällä tavalla elinkeinovapautta, omaisuuden suojaa, mutta sitä ei ole nähty esteeksi. Että tässä on niin kuin jo nykyisin lainsäätäjälle merkittävästi liikkumavaraa, ja sitä liikkumavaraa kavennettaisiin, mutta miten kavennettaisiin, pitäisi olla hyvin kirkkaana mielessä ennen kuin tällaista perustuslakitekstimuutosta voidaan ajatella. Kiitos. Kiitoksia. Professori Mäntylä.
Voisin vielä jatkaa siitä näkökulmasta, että vaikka me puhutaan niistä eläinten oikeuksista tässä yhteydessä, niin kysymys on myöskin siitä, että tuomalla tällaisia sanamuotoja sinne perustuslakiin me mahdollistetaan tietynlainen ennakoitavuus ihmisten näkökulmasta ja ihmisten oikeusaseman perusteiden näkökulmasta, joista on annettava oikea kuva perustuslailla. Ja nyt kun meillä jo tällä hetkellä rajoitetaan niitä ihmisten perusoikeuksia tämmöisen hyväksyttävän painavan perusteen, kuten eläinten hyvinvoinnin suojelu ja turvaamisen nojalla, niin kun sitä ei siellä perustuslaissa ole millään tavalla sanoitettu, niin näen, että tässä myös voi olla se niin kuin peruste ja tämmöinen traditionaalisempi peruste tälle muutoksen tarpeelle nimenomaan sieltä ihmisten näkökulmasta myös ja sen ennakoitavuuden näkökulmasta. Kiitos. Kiitos. Haluavatko muut asiantuntijat kommentoida tätä perustavanlaatuista kysymystä eläinten perusoikeuksien ja enemmistödemokratian suhteesta? Professori Ollila. Puheenjohtaja, minusta mitä professori Viljanen tässä nyt lähtökohtaisesti totesi, että mitä tahansa siellä perustuslaissa on sen säännökset, se on historiallinen funktio, perusfunktio koko perustuslakisääntelyllä, että se rajoittaa, mutta toisaalta myös perustaa sitten erilaisia toimintavelvoitteita tavalliselle lainsäätäjälle ja näin. Se rajoittaa yksinkertaiseen enemmistöön sellaisena ymmärrettävää demokratiaa, asettaa sille rajoitteita, eikä vain perustuslain perusoikeussäännökset, vaan kyllä näitä rajoituksia muistakin perustuslain säännöksistä seuraa. Ja tässä mielessä niin kuin ei ole niin keskeistä nyt se, että onko siellä sitten eläinten ympärillä jotain nimenomaista perustuslain sääntelyä. Sille pitää silloin asettaa se sama lähtökohtainen vaatimus, että sekin on tarkoitettu oikeudellisesti merkitykselliseksi, nimenomaan perustuslain tasoisesti merkitykselliseksi sääntelyksi, joka sitten asettaa tavallisen lain säätämiselle ja soveltamiselle valtiosääntöoikeudellisia edellytyksiä ja rajoituksia. Ja tämä on niin kuin minusta selvää. Ja perustuslain esitöissähän aikanaan muun ohella korostettiin tämän nykyisen perustuslain esitöissä, että ei ole syytä ottaa perustuslakiin julistuksenomaisia säännöksiä. Eli näin ollen jokainen säännös perustuslaissa on tarkoitettu perustuslainsäätäjän jäljeltä oikeudellisesti merkitykselliseksi säännökseksi. Että näistä lähtökohdista mä en sinällään niin kuin nyt pidä niin keskeisenä kysymyksen asetteluna tätä. Se on nyt selvää ja ei tarvitse pelkästään nyt suomalaista keskustelua katsoa, vaan yleisesti eurooppalaista kansainvälistä valtiosääntöoikeudellista keskustelua, että on aina ollut historiallinen jännite perus- ja ihmisoikeuksien yhtäältä ja sitten demokratian toisaalta välillä, varsinkin jos se demokratia vaan ymmärretään yksinkertaisen enemmistön päätöksentekoon perustuvana demokratiana. Sen kanssa on painittu niin kuin aina, ei pelkästään Suomessa, vaan ympäri maailmaa kaikissa valtiosääntöisissä perustuslaillisissa järjestelmissä. Eläinsuojeluoikeus ihmisten joukossahan on niitäkin, jotka nyt ylipäätään sitten lähtee siitäkin ajattelusta, että ketkä nyt ylipäätään miten ymmärretään eläimen käsite. Ja on joukko niitäkin, jotka näkee, että ihminen on yksi eläinten laji. Ja sen lisäksi on muita eläinten lajeja. Ja tässäkin katsannossa voidaan sitten voidaan nyt niin kuin lähestyä tätä asiaa kokonaisuutta, mutta en nyt etene tässä itse sen pidemmälle. Kiitos. Kiitos, apulaisoikeusasiamies. Kiitos puheenjohtaja, vaikka mä en ehkä kuulukaan tähän oikeusoppineiden kategoriaan. No kiitos. Myös tässä ominaisuudessa siis. Ihan lyhyesti vaan toteaisin sen, että niin kuin valtiosääntöisesti niin meidän demokratiahan perustuu niin kuin osallistumisoikeudelle. Ja meidän valtiosääntö sääntelee niin kuin inhimillistä toimintaa, niin kuin vallankäyttöä ja niin kuin yhteiskunnan toimintoja. Et siinä mielessä tietysti nyt, jos me tuodaan ne eläinten oikeudet tänne sisälle,
niin ne on sillä tavoin niin kuin erilaisessa asemassa kuin ihmisten oikeudet, että ne eläimet ei vielä toistaiseksi samalla tavalla niin kuin osallistu tämän yhteiskunnan toimintoihin kuin mitä tässä perinteisessä perustuslaissa säädetään. Mutta voi olla, että muutaman vuosikymmenen päästä niin ne osallistuu. Ken tietää? Nähtäväksi jää. Kiitos. Oikeuskansleri. Joo, kiitos. Oikeastaan ei ole lisättävää tähän, mitä tässä edellä jo on sanottu. Samaan aikaan on muistettava, ja palaan nyt siihen, että näistä eläinten oikeuksista on siis säädetty meillä Suomessa jo konstituution tasolla. Eli meidän konstitutionaaliseen ainekseen kuitenkin sisältyy Euroopan unionin toiminnastakin annettu tai tehty sopimus ja sen määräykset. Ja näin ollen niin kuin, samalla kun me nähdään tämä niin kuin hyvinkin radikaalina, niin sitä olennaisesti suhteellistaa se, että meidän konstitutionaalisessa aineksessa on jo tällaista sääntelyä. Ja nyt sitten tämän sisällyttäminen kansalliseen lakiin tällä tavalla, niin kuin tässä on mielestäni kaikki tuonut esiin, niin tällä saattaisi olla kuitenkin pidemmälle meneviä vaikutuksia. Ja nyt pitäisi kyllä olla parempi tieto siitä, että mihin kaikkeen tämä vaikuttaa. Tämähän tuo siis eräät jännitetilanteet nyt sitten myöskin perustuslain sisäisiksi. Niin kuin jo tämä puheenjohtajan kysymyskin osoittaa, että aikaisemminhan nämä jännitetilanteet on ollut niin kuin usein perustuslain ja tavallisen lain välisessä suhteessa. Nyt tämän muutoksen johdosta tulisi enemmän vielä näitä jännitetilanteita, jotka tapahtuu siellä perustuslain sisäisinä ja perustuslain tulkintaa koskevina, eikä enää vain ikään kuin perustuslain ja tavallisen lain välisessä suhteessa. Tällainen lisäys vielä. Kaikki puheenvuorot oikein hyviä mielestäni. Kiitos paljon vastauksista. Ja sitten aloitteen tekijöille oli se yksi kysymys. Eli mikä ongelma tai tavoite on ollut sellainen, mitä demokraattinen enemmistö ei ole pystynyt ratkaisemaan? Olkaa hyvä. Kiitoksia. Kommentoisin lyhyesti tätä edellistä keskustelua ainakin sen verran, että kun se pohdittiin sitä, että valtiosääntö koskee ennen kaikkea ihmisten toimintaa, niin toki se nyt monella tapaa, siinä mielessä se koskeekin ihmisten toimintaa, että kyse on siitä, miten meidän ihmisten tulisi kohdella eläimiä. Mutta toisaalta haluaisin kyllä sanoa sen, että kyllähän eläimet meidän yhteiskuntaan osallistuu jatkuvasti monella tapaa, että meillä on opaskoiria, poliisikoiria, koko meidän ruoantuotanto pyörii eläintuotannon osalta eläimillä. Joka paikassa eläimet osallistuvat monella tavalla. Toki me nyt ei siis ajeta eläimillä mitään erityisiä poliittisia oikeuksia, mutta eläimet ovat kyllä osa tätä yhteiskuntaa, mitä valtiosääntö nykyisellään ei tunnusta. Mutta sitten jos mennään tähän kysymykseen, että mikä se niin ongelma on, mitä tämä ratkaisee, niin lähestyisin asiaa kahdesta eri näkökulmasta. Eli yksi on kysymys tästä, niin kuin, tässä on ollut aika vahvasti esillä tämä lain valmistelun näkökulma tavallaan ja eduskuntakäsittelyn näkökulma ja näin. Ja se on ihan totta, että perustuslakivaliokunnan käytännössä toki on usein voitu hyväksyä erinäköistä eläinsuojelulainsäädäntöä, mutta toki oletettavasti kun virkamiehet valmistelevat eläinsuojelulainsäädäntöä, niin he ovat jo tietoisia perustuslain reunaehdoista ja tavallaan tuovat semmoista materiaalia eduskuntaan, jossa on jo tehty kaikennäköistä perusoikeusarviointia. Eli sitä on aika vaikea päätellä siitä, että pelkästään perustuslakivaliokunnan käytännöstä, että miten se on tavallaan jätetty pois. No se on se lainvalmistelun näkökulma, mutta sitten on myöskin erittäin olennaista huomata perusoikeuksien näkökulma ihan lain käytössä, että tavallaan oikeudellisessa toiminnassa ja näin päin pois. Eli kuten me lausunnossa tuodaan esiin, niin se on hyvin tyypillistä eläinsuojelulainsäädännölle, että se saattaa jopa jäädä kuolleeksi kirjaimeksi, kuten esimerkiksi tämä jalostuskielto on tosiaan ollut tavallisen lain tasolla voimassa jo vuodelta 1996, mutta se ei oikeastaan ollut mitään vaikutusta. Usein säännöksiä tulkitaan hyvin supistavasti, mitä nykyisellään on tämä niin sanottu perusoikeusmyönteinen laintulkinta. No voidaan sitten tietysti kysyä, että mikä on eläinten valtiosääntöinen asema tällä hetkellä, että täällä on esitetty vähän erilaisia näkemyksiä. Toki tervehdin ilolla sellaista kantaa, että perustuslain 20 § vahvasti suojaa eläimiä nykyisellään, mutta siitä on mun mielestäni aika vähän näyttöä. Että apulaisoikeusasiamies toi esille omassa alkupuheenvuorossaan erinäköisiä tapauksia, mutta ne eivät kyllä varsinaisesti ole eläinsuojelullisia yksikään, vaan oli ympäristönsuojelullisia tapauksia.
ja siihen se perustuslain 20 pykälä keskittyy, eli ympäristönsuojeluun. Perustuslakivaliokunta tuossa käytännössä on muutaman kerran tuonut esille sen, että perustuslain 20 pykälällä on myös liityntä eläinsuojeluun, mutta sen pidemmälle mun tietääkseni valiokunta ei ole kertaakaan mennyt, eli se painotus on ollut, ja ne vahvat oikeusvaikutukset ovat olleet siellä ympäristönsuojelun puolella. Eli tämän tyyppistä niin kuin käytännön vaikutusta myös lainvalmistelun tai lain säätämisen ulkopuolella toivoisimme, ja samoin oikeusturvatakeita eläimille. Voinko jatkaa? Kiitos puheenjohtaja. Tästä aikaisemmasta keskustelusta demokratia ja perusoikeussäännökset, mitä nyt on voimassa eri maissa, niin siitä on kirjoittanut juuri tulleessa kirjassa Charlotte Blattner, ja jätämme tämän mielellään perustuslakivaliokunnan kirjastoon, niin voitte tutustua. Siellä on eri artikkeleita aiheesta. Sitten meidän aloitteesta eritoten, niin kuin mainitsin meidän esityksessäkin, se on tarkoitettu lähtökohdaksi ja työvälineeksi. Täällä on esitetty aika paljon kritiikkiä siitä, että sen vaikutuksista ei tiedä ja että se on raakile. Ja sitä se tietysti kansalaisaloitteena onkin. Ja koska tämä on mietintöasia, niin olisi toivottavaa, että sitä sitten vietäisiin siihen suuntaan, mikä perustuslakivaliokunta katsoo, että on tärkeää viedä. Siihen kritiikkiin en kuitenkaan yhdy, kun sanotaan, että ehdotus on epäselvä. Juuri näiden aineellisten ehdotusten kauttahan ihmisyksilö selkeästi tietää, mitä häneltä edellytetään silloin, kun hän on suhteessa toisiin tunteviin olentoihin. Eli se selventää ehdottomasti sitä sisältöä, mitä tässä ehdotuksessa on, ja sitä suhdetta, ja kehittää myös omalta osaltaan sitten yhteiskuntaa parempaan suuntaan meidän kaikkien näkökulmasta käsin. Haluaisin myös palata tähän kysymykseen tuntevuudesta, että luonnontiedehän kehittyy koko ajan ja erityisesti suhteessa eläinten hyvinvointiin, mutta silti sitä tietoa ei esimerkiksi lakiin eläinten hyvinvoinnista täysmääräisesti pystytty ottamaan sisälle poliittisista syistä. Se viesti, mitä me ollaan saatu useammalta virkamieheltä, on että eläinten perusoikeudet sisältyisi ihmisoikeuksien rinnalla eläinten oikeuksina perustuslaissa, antaisi itse asialle sitä selkärankaa, mitä viranomainen usein tarvitsee, niin ehkä lainsäädännöllisesti, mutta myös lainsäädännön ulkopuolella, eli lain tulkinnassa ja soveltamisessa. Että se nostaa sen itse asian ja korostaa ehkä tätä, mitä Visa äsken toi esille, meidän suhdetta muihin tunteviin olentoihin. Eläimet ovat hyvinkin läsnä yhteiskunnassa ja meidän jokapäiväisessä elämässä. Ja tavallisen lainsäädännön kautta näyttäisi siltä, että me ei päästä kiinni niihin kehitysvaatimuksiin tai oletuksiin tai jopa tarpeisiin, mitä nykyyhteiskunnassa on. Kiitos. Kiitoksia. Mieluusti otetaan kirja valiokunnan kirjastoon. Ja muuten erinomainen huomio siitä, miten lainvalmistelussa tehdyt oletukset perustuslain sisältämästä lainsäätäjän harkintamarginaalista voi vaikuttaa tosiasiassa siihen, että miten sitten eduskunta pääsee sitä harkintavaltaa käyttämään. Ja tästähän on myös valtiosääntöoikeudellista tutkimusta mun käsitykseni mukaan, että koskee laajemminkin siis asioita totta kai. Mutta edustaja Vuornos. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tässä sallittaneen myös tämmöinen vähän filosofinen pohdinta. Itse ajattelen niin, että vapauksien rinnalla kulkee aina vastuu ja oikeuksien rinnalla velvollisuudet. Ja tämäpä vei semmoiselle urille pohtimaan näitä eläinten vastuita ja velvollisuuksia. Tämmöisiä kysymyksiä esimerkiksi vaikkapa vieraslajeista ja vieraslajien oikeuksista ja vaikka eläinten välisestä hierarkiasta, että mikäli meillä
Suomeen vaikka rantautuu vieraslaji, joka on omiaan heikentämään jonkun toisen kantalajin elinympäristöä ja siten rajoittamaan se toisen eläinlajin oikeuksia, niin onko meillä eläinten välillä jonkinlaista hierarkiaa, että onko joku eläin arvokkaampi kuin toinen ja kuka toimii siinä tuomarina? Toisaalta kysymyksissä, joissa eläimillä ei ole luontaisia vihollisia, esimerkiksi porot ja ylilaiduntaminen Lapissa, niin mikä on tavallaan niin kuin oikea väline tai taho arvioimaan sitä, että ylittääkö porojen määrä esimerkiksi niin kuin luonnon kantokyvyn vai pitääkö se jättää täysin eläinkunnan varaan. Että miten näissä eläinten välisissä suhteissa toimitaan tuomarina ja onko eläimillä jonkinlaista hierarkiaa, että onko joku eläin arvokkaampi kuin joku toinen eläin? Tämä kysymys oli varmaan aloitteen tekijöille ensisijaisesti, niin olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos kysymästä. Käsittääkseni ehdotuksessa ei olla tehty tällaista lajien välistä erottelua tai priorisointia. Oikeuspunninta sinänsähän on erittäin tuttua ja oikeuden työ punnita eri oikeuksia. Jos ajatellaan nyt ihmisoikeuksia, niin se on jokapäiväistä työtä punnita niitä vastakkain. Eli siltä osin en näkisi, että tämä muuttaisi tai on erilainen kuin se punninta, mitä me joudutaan tehdä ihmisten ja ihmisoikeuksien välillä konfliktitilanteissa esimerkiksi. Eli tämä vieraslaji-esimerkki, niin silloinhan kyseeseen tulee tämä välttämättömyysperiaatteen mukainen punninta ja sitten oikeudellinen argumentaatio, faktapohjainen argumentaatio, että miten niissä tilanteissa sitten tulisi toimia käytännössä. En tiedä, vastasinko nyt ihan kattavasti kysymykseen, mutta ehkä Visa jatkaa. Joo, täydennän vielä sen verran, että tosiaan tavallaan tässä on hyvä erottaa niin eläinsuojelullinen näkökulma, eli eläimet tuntevina olentoina, ja sitten tämä ympäristönäkökulma. Ja ne tavallaan usein ovat tavallaan vievät samaan suuntaan, välillä ne saattavat viettää eri suuntiin. Aloitteessa on tämä huomioitu sillä tavalla, että on todettu, että luonnon monimuotoisuus voi olla peruste elämän riistämiselle. Eli tämän tyyppistä niin harkintamarginaalia jätetään kyllä siellä, mutta toki kun jälleen kerran kyse on perustuslain tasoisesta säännöksestä, niin mitenkään tarkkaa kantaa vaikkapa niin kuin porojen laidunnukseen ei sieltä toki löydy. Kiitos. Kiitoksia. Sitten herääkö vielä kysymyksiä? Ei näytä heräävän. Kiitos paljon ensinnäkin aloitteen tekijöille ja teille hyvät asiantuntijat tästä kuulemisesta, jonka nyt päätämme. Tämän aloitteen käsittely jatkuu valiokunnassa ja me käsitellään tätä muiden asioiden ohessa. Valiokunta on erittäin työllistetty näiden lausuntoasioiden kanssa ja tietysti muiden mietintöasioiden kanssa, mutta tosiaan parhaamme mukaan tätä aloitetta viemme eteenpäin. Kiitos kaikille ja hyvää joulun odotusta.